Terve, minä olen Toni Torppa ja kanssani on tänään keskustelemassa kasvatustieteen emeritusprofessori Tapio Puolimatka. Tänään meillä on mielenkiintoinen aihe Tapion kanssa, eli Ukraina tarvitsee rauhaa eikä voittoa ja se olisi kaikkien etu. Ja me lähestytään nyt Tapion kanssa tätä aihetta tämmöisestä näkökulmasta, että mikä oli niin kuin Paasikiven linja ja Paasikiven lähestymistapa Suomen historiassa, silloin kun Suomen niin kuin kohtalon hetket oli talvisodassa, niin koska sitä me voidaan nyt peilata hyvin tähän Ukrainan nykytilanteeseen. Ja me ollaan Tapion kanssa nyt tutkittu tämmöistä kirjaa, tämä on Paasikiven kirja, kun toimintani Moskovassa ja Suomessa 1939-1941. Niitä on, suosittelen muitakin ihmisiä lukemaan tätä kirjaa, niin tämä on tosi hyvä kirja. Ja tulevaisuudessa tehdään tästä vielä kattavampikin striimi sitten, mutta nyt lähdetään tästä näin. Niin miten sä, Tapio, nyt peilaisit tai näkisit ensinnäkin tämän Paasikiven niin kuin lähestymistavan tähän aiheeseen? No siis Paasikivi tuossa kirjassaan toistuvasti tuo esille semmoista vastakkainasettelua tosiasioiden ja toiveajattelun välillä ja sitten myöskin vastakkainasettelua tämmöisen kansainvälisen niin kuin oikeusajattelun ja sitten voimapolitiikan välillä. Eli et vaikka sitten ja kun kansainvälisen oikeuden näkökulmasta esimerkiksi, jos me ajatellaan nyt kaikki niitä vaatimuksia, mitä Neuvostoliitto esitti Suomelle 1939 ennen talvisotaa, niin kansainvälisen oikeuden näkökulmasta niin Neuvostoliitolla ei ollut niihin oikeutta. Mutta Paasikivi korostaa sitä, että suurvallat, suurvaltojen olemukseen kuuluu se, että kun niissä siis aluksi ihmisethän, niillä on tärkeää tämä kansallisuusaate, mutta sitten kun kasvaa suurvallaksi, niin sitten kehittyy semmoinen halu niin kuin laajentaa sitä valtaa, semmoinen vallan halu ja vallan himo, joka sitten alkaa hallita sitä ajattelua. Hän sanoi näin esimerkiksi, että Neuvosto-Venäjä on nykyään samanlainen imperialistinen ja sotilaallinen suurvalta kuin muutkin, kunniastaan arka heikompiaan kohtaan häikäilemätön niin kuin muutkin. Ja sitten ja hän sanoi, että kaikki suurvallat ovat tai ainakin tähän asti ovat olleet imperialistisia. Se näkyy kuuluvan niiden olemukseen. Imperialismi on kansojen ja vallanpitäjien kiihkeä halu yhä suurempaan osuuteen maailman herruudesta. Niin se on määritelty ja sen arvellaan olevan ilmaus ihmissydämen tyydyttämättömyydestä ja alituisesta pyrkimyksestä sekä muodostavan suurten kansojen uuden intohimon sitten, kun edellinen kansallisuusaate on pääasiassa toteutunut. Eli nyt pointti on lähinnä siis se, että kaikkihan myöntää nykyään siis sen, että Venäjä on tällainen suurvalta, imperialistinen suurvalta, jolloin kiihkeä halu yhä suurempaa osuuteen maailmanherruudesta. Mutta sitten usein unohdetaan se, että niin kuin Paasikivi korostaa, että tämä pätee kaikkiin suurvaltoihin. Se pätee yhtä lailla siis USAhan, joka siis, ja nyt me hurjan helposti, jos me tarkastellaan vaikka Ukrainan tilannetta, me tarkastellaan sitä sillä tavalla, että okei, Venäjä käyttäytyy imperialistisesti ja se haluaa valtaa ja se haluaa laajentua. Mutta sitten me ajatellaan, että USA käyttäytyy epäitsekkäästi ja puolustaa. Mutta siis unohdetaan siis se, mitä Jeffrey Sachs, tämmöinen amerikkalainen siis on alun perin yliopistotutkija, mutta myöskin sit ollut paljon niin kuin, toiminut Yhdysvaltain niin kuin diplomaattian palveluksessa, niin hän tuo esille, että Yhdysvalloilla on myöskin pyrkimys Ukrainassa niin kuin maailmanherruuteen. Eli ehkä tämä olisi yksi sellainen lähtökohta nyt tälle meidän keskustelulle, että siis se vähän niin kuin naivistinen lähtökohta on sellainen, että ensinnäkin jos jaettaisiin maailma hyviin ja pahoihin, paha olisi niin kuin Venäjä ja hyviä olisi sitten EU, NATO, Yhdysvallat, Suomi.
no Suomi tietysti on pikkuvaltio, että siihen päädetään, mutta siis tämmöiset suurvallat siis. Mutta että kun se realistinen tilanne on se, että kaikkia suurvaltojen niin kuin käyttäytymistä ohjaa tällainen, minkä sitten Paasikivi johtaa tähän ihmissydämen, niin kuin tähän, voisiko sanoa syntisyyteen siis, että ihmissydämen niin kuin alituinen pyrkimys, siitä tulee uusi intohimo niin kuin saada lisää valtaa, hallita maailmaa. Ja nyt yhtäkkiä siis niin kuin, me ei voida ymmärtää, siis suhtautua tasapainoisesti Ukrainan asetelmaan, jolle me ymmärretä siis sitä, että siellä on kysymys niin kuin suurvaltojen valtakamppailusta. Ja sitten tulee se kysymys, missä määrin Suomen kannattaa nyt asettua jommalle kummalle puolelle suurvaltojen valtakamppailussa. Joo, ja sitten niin kuin tässä Paasikiven kirjassa niin korostuu sekin näkökulma, että nämä jo Paasikiven aikana silloin oli tämmöisiä niin kuin vanhasuomalaisia ja nuorosuomalaisia poliitikkoja, ja nämä vanhasuomalaiset poliitikot oli tämmöisiä niin kuin historioitsijoita, kun taas sitten nämä nuorosuomalaiset oli enemmän tämmöisiä niin kuin juristeja ja perustuslaillisia, ja ne vetosi nimenomaan tämmöiseen oikeusajatteluun, että kansalla on tietyt oikeudet, ja niitä ei saa loukata, ja niin poispäin, kun sitten taas nämä historioitsijat, kun ne katsoo enemmän tämän historian ja realiteetin valossa, geopolitiikan valossa, niin ne ymmärsi, että suurvallalla on tapana toimia niin kuin suurvallat toimii, että ei silloin niissä ei niinkään päde semmoinen tietty oikeusajattelu siis siinä määrin, että voitaisiin vedota johonkin kansainväliseen oikeuteen ja niin poispäin, vaan suurvallat yleensä tekee niin kuin ne tekee, ja jos niiden vieressä elää semmoinen niin kuin suurvallan näkökulmasta vihamielinen tai vaarallinen naapurimaa, niin silloin ne omien strategisten intressiensä pohjalta toimii heille itselleen parhaalla tavalla. Ja tämä näkökulma hallitsi Neuvostoliiton johtajien suhtautumista Suomeen myös silloin ennen kuin talvisota alkoi. Ja sitten tämä sama näkökulmahan nyt vaikuttaa myös tuolla Ukrainan alueella. Niin, että siis Paasikivi ihan kuvaa niitä neuvotteluja. Hän oli itse siis se neuvottelija, pääneuvottelija siellä Stalinin ja Molotovin kanssa. Ja nyt se olennainen asia, minkä Paasikivi myöntää, että talvisota oli siis pitkälti niin kuin diplomaattinen epäonnistuminen. Koska nythän siinä oli sellainen asetelma, vähän samanlainen pikkusen kuin Ukrainassa, että ketkä Suomessa siis kannatti myönnytyksiä ja sitä, että tehtäisiin rauhansopimus, tai suostuttaisiin, tai jatkettaisiin neuvotteluja niin kauan, että päästäisiin jonkunlaiseen sopimukseen, niin olivat esimerkiksi Mannerheim. Mannerheim, joka oli tietysti koko luonut uransa, upseerin uransa siis Venäjällä, tunsi Venäjän täysin. Siis Suomessa uskoteltiin, että ei Venäjä hyökkää talvella. Mutta Mannerheim oli sitä mieltä, että kyllä se hyökkää talvella. Ja sitten oli kysymys siitä, että voidaanko luovuttaa Hankoniemi, vuokrata Venäjälle. Mä olen erilainen sitä mieltä, että okei, sekin voidaan tehdä. Voidaanko perääntyä kannakselta siis, että välttäisi sotaan. Mä olen oli valmis tekemään tämmöisiä myönnytyksiä niin kuin loppuun saakka, koska hän tiedosti tosiasiat. Suomen armeija ei ollut valmis, ei ollut riittävästi esimerkiksi tykinammuksia. Että Suomi ei voisi pärjätä missään pitkäaikaisessa sodassa. Se voisi vähän aikaa saavuttaa jotakin voittoja ja niin edelleen. Mutta sitten taas Suomessa niin kuin tämä niin kuin Erkko, niin tässä tämä kirjoittaa tämä Paasikivi, että Erkon ja ehkä muidenkin kantaan vaikutti erheellinen luulo, että Neuvostoliitto perääntyisi tästä tukikohta-asiassa, siis se vaati tukikohtaa sinne Hankoniemeen. Ja tällaisen käsityksen, Paasikivi jatkaa, tällaisen käsityksen mainittiin olleen vallalla muun muassa Washingtonissa. Tieto siitä oli kulkeutunut Helsinkiin. Eli siis Washington ja ilmeisesti myös Britannia, niin kuin, niillä oli se kanta, että Suomen ei pidä antaa periksi. Eli ne niin kuin käytännössä siis ilmeisesti vaikutti siihen, että Suomi ei tehnyt riittävän pitkälle meneviä myönnytyksiä, mutta käytännössä ne ei kuitenkaan oikeastaan tehnyt paljon mitään auttaakseen Suomea. Eli siis tulee pikkusen niin kuin semmoisia,
että ei luotettu, siis ei luotettu tätä asiantuntijaa, siis Paasikiveen, joka oli myöskin opiskellut, siis joka siellä neuvotteli, joka tunsi Venäjän kulttuuri, eikä luotettu Mannerheimin, joka tunsi tietenkin Venäjän kulttuuri vielä paremmin. Vaan luotettiin johonkin Washingtoniin, joka siis se olisi toinen maailmanvalta, joka siis tietysti pelasi omaa peliään. Ei halunnut, että Neuvostoliiton vaikutusvalta kasvaa. Joo, ja kyllähän siinä oli justiinsa sitten näissä Neuvostoliiton ennen talvisotaa esittämässä vaatimuksissa semmoinen niin kuin perä justiinsa, että kun siellä kävi semmoinen Jartsevkin tiedustelemassa Suomen halukkuutta niin kuin antaa Neuvostoliitolle Hangosta tukikohta, koska Neuvostoliitto pelkäsi, että tämmöinen niin kuin ulkopuolinen maa, esim. Saksa tai Britannia, voisi käyttää Suomea astinlautana hyökkäykseen Neuvostoliittoa kohtaan. Neuvostoliitto ei pelännyt, että Suomi hyökkää sinne, vaan joku toinen maa voi Suomen tahdosta riippumatta käyttää Suomea hyväksi. Ja sitten Neuvostoliitto totesi, että kun Suomi on niin heikko, että sitä voitaisiin käyttää hyväksi, niin sen takia he olisivat tarvinnut sen tukikohdan sieltä Hangosta, että ne olisivat voineet sulkea Suomenlahden niin kuin suun niin kuin vierailta, vaikka Saksan laivastolta ja niin poispäin. Eli se oli tosi tärkeä se Hanko saada Neuvostoliiton. Mutta tämmöiset, niin kuin Paasikivikin totesi sitten, että Suomen päättäjä tähän itsekin, että hän oli niin kuin tietyssä mielessä kyvyttömiä näkemään tarpeeksi selkeästi silloin ratkaisevilla hetkillä Neuvostoliiton nämä strategiset intressit, ja sitäkin Paasikivi painotti, että on selvää, että Suomelle itsenäisyyden kannalta olisi ollut parempaa se, että meidän niin kuin itäraja ei kulje 30 kilometrin päästä Leningradista, vaan 70 kilometrin päästä. Mitä kauempana se raja on Leningradista, niin sitä parempi mahdollisuus Suomella on elää itsenäisenä. Ne olivat tämmöisiä geopoliittisia tosiasioita, mutta hekään ei silloin osannut huomioida sitä, niin kuin, että Venäjä katsoi tämmöisten sotilaallisten strategisten asioiden kautta tätä asiaa. Ja tämä sama ulottuvuus nyt varmasti toistuu tuolla Ukrainassa, että Venäjällä on siellä tärkeät rajat, jonne he ei halua NATOa siihen ihan rajalle, tämmöisten ihan niin kuin sotilaallisten ja puolustuspoliittisten niin kuin intressien vuoksi. Jos ei näytä tätä huomioon, vaan ajatellaan vaan, että siellä on nyt joku sekopää siellä Venäjän hallituksessa, että se haluaa mielipuolisesti hyökätä, niin silloin me ei niin kuin nähdä tätä todellisuutta täällä konfliktin taustalla. Et siis Paasikivihän korosti sitä, että tai hän itse piti sitä talvisodan puhkeamista diplomaattisen epäonnistumisena, kun sen jälkeen, kun neuvottelut oli katkenut, oliko se 9. marraskuuta tai 10. marraskuuta, niin Paasikivi toistuvasti ehdotti Suomen hallitukselle, että Suomen pitäisi nyt tehdä uusia ehdotuksia, siis uusia niin kuin semmoisia, jotta niitä neuvotteluja voitaisiin jatkaa ja ainakin voittaa aikaa, että Suomi ehtisi saattaa niin kuin puolustustaan paremmalle kannalle, koska nythän loppujen lopuksi sitten talvisodan jälkeen Suomi sai paljon huonommat ehdot kuin mitä se olisi saanut ennen talvisotaa. Eli tämän tyyppinen, mutta tietysti siinä oli sitten koko ajan se epäluulo, että kun Venäjälle on aluksi annettu ne myönnytykset, niin se silti hyökkää. Mutta joka tapauksessa varmaankin olisi voitu, jos Suomi olisi toiminut niin kuin joustavammin ja olisi ollut vähemmän, voisiko sanoa, hyväuskonen. Siis sitähän tämä kritisoi koko ajan tämä Paasikivi, että suomalaiset eli tämmöisen toiveajattelun valtaamassa maailmassa. Eli hän sanoi, että elettiin naivissa hyväuskoisuudessa ja toiveajattelussa sekä lujasti luottaen lailliseen oikeuteemme. Mutta neuvotteluissa suurvallan kanssa eivät tällaiset moraaliset perustelut vaassa paina. Ja hän sanoi, että tällaisessa herttaisen idyllisessä mielikuvituksen maailmassa elettiin. Siis tois sanoen, paha maailma, ymmärtämätön luottavaisuus, usko oikeuteen, oikeudenmukaisuuteen ja oikeaan asiaan sekä järkeen oli kansassamme liikuttava, luja ja harras. Eli siis tämän tyyppinen, hän sanoi, että tavallaan voisi sanoa, ei hän sano itsestä näin, mutta mä itse tulkitsen, että ei syvällisesti ymmärretty siis syntilankemusoppia ja miten se vaikuttaa sitten kansojen väliseen politiikkaan, jossa siis tavallaan ei ole mitään semmoista korkeinta instanssia, joka voisi ikään kuin rangaista
sellaista, joka rikkoo sääntöjä, niin siellä sitten, jos edetään hyväuskoisuuden vallassa, niin ei osata toimia niin kuin reaalipolitiikan mukaisesti. Et nytkin, jos me ajatellaan niin kuin Suomen kannalta, Suomen tilannetta, niin edelleenkin kannattaisi olla jotenkin se realistinen ymmärrys siitä, että kaikki suurvallat pelaa siis omaa siis peliään ja niille tämmöinen Suomen kaltainen pieni valtio on enemmänkin välikappale. Ei ne mitään epäitsekkäästi aja. Täällä ne ajaa sitä omaa geopoliittista etuaan ja maailmanhallinnan pyrkimystä ja niin edelleen. Joo, ja tuo on tosi tärkeä näkökulma, mikä sä äsken nostit esille, että ne alkuperäiset Neuvostoliiton ehdot Suomelle ennen kuin talvista syttyi, niin nehän oli paljon suis Suomelle paremmat kuin sitten, miksi ne muodostui Moskovan rauhan neuvottelussa, eli silloin kun ruvettiin sitten sodan aikana neuvottelemaan rauhasta, niin niistähän tuli huomattavasti Suomelle vahingollisemmat siinä mielessä sitten niistä ehdosta ja kovemmat. Ja tämä sama ulottuvuus nähdään nyt täysin tässä Venäjän ja Ukrainan välisessä konfliktissa. Tai silloin kun tämä vuonna 2022, kun Venäjä aloitti tämä operaationsa Ukrainaan, niin sitten heti kuukausi siitä, niin Ukrainan hallitus ja Venäjän hallitus oli pääsemässä sopimukseen, ja se olisi ollut semmoinen se pääkysymys siinä, että jos Ukraina antaa kirjaimellisen sitoumuksen siitä, että he eivät tule liittyä sotilasliittoon NATOon, niin he saa pitää alueellisen koskemattomuutensa Krimin niemimaata lukuun ottamatta. Mutta se ei silloin passannut, Boris Johnson, Englannin pääministeri, tuli ja torppasi se sitten. Niin, mutta sitten nyt on 2 vuotta jatkunut sotaa, niin nyt sitten Venäjä, kun se on niin kuin laajentanut niin tietyllä tavalla sitä vaikutusta on tulla Ukrainassa tämän sodan seurauksena, niin nyt Putin justiinsa, kun oli tämä Zelenskin rauhankonferenssi, niin päivää ennen sitä esitti Venäjän rauhanehdot. Ja se oli se sama, että Ukraina pitää antaa suostumus siitä, että he ei liity NATOon, ja sitten se, että Ukraina pitää niin kuin liittyä, eikö vetäytyä kokonaan pois niin kuin Donetskin, Luhanskin, Hersonin ja Zaporizhzhian alueelta. Eli tämmöiset 4 aluetta nyt on tullut siihen lisäksi, niin tämä sama ulottuvuus nähdään, että mitä kauemmin sota jatkuu, niin sitä kovemmiksi rauhanehdot koko ajan muodostuu, niin siksi me ei ole siitä Suomen historiasta, meidän pitäisi oppia se, että nyt ensinnäkin pitäisi pyrkiä se rauha saamaan heti, koska mitä kauemmin me odotetaan, niin sitä kovemmiksi nämä rauhanehdot muodostuu. Mutta sitten on tietenkin näitä toisia, jotka haluaa, että no eikö me sodita ja niin kuin päästään voitolle, mutta nyt pitää ymmärtää, että ketä vastaan sodita. Siis sota on niin kuin tämmöistä suurvaltaa, supervaltaa vastaan, ja eihän sitä voida voittaa muuta kuin siis hirveän niin kuin uhrimäärän kautta. Se vaatii niin hirveän sodan, että se uhrien määrä on niin kuin aivan älytön siinä, että siksi se rauhan pyrkimys pitäisi olla nyt niin kuin se kaiken A ja O tässä. Et kun tuohan on tuo, onko se Jeffrey Sachs, niin on sitä mieltä, että ei Venäjä tule luovuttamaan Krimiä, siis vaan että se valitsee mieluummin ydinsodan, koska se Krimin luovuttaminen niin kuin merkitsisi ne Venäjän puolustuksen kannalta niin suurta menetystä. Että tässä niin kuin Paasikivikin kuvaa, niin kuin ihmiset elää tämmöisessä, niin kuin me nyt eletään täällä Suomessa, pitkä rauhan jakso on ollut, niin meille sitä tuntuu mahdottomalta ajatella sotaa, joka on niin järjenvastainen. Mutta se oli ihan sama silloin vuonna 1939. Et ihmiset ajattelivat, että sota on niin järjenvastaista, että maailma ei ole sivistynyt niin pitkälle, että ei mitään sellaista voi syntyä. Mutta nyt kuitenkin käytännössä me nähdään, että länsimaat ilmeisesti, tai siis ehkä se on aika lailla siellä, voi olla takana tietysti, niin kuin semmoiset vallat, esimerkiksi niin kuin USA tai, ja Britanniakin, jotka on suhteellisen suojassa, siis jos syntyy tänne vaikka Euroopan laajuinenkin sota. Se ei nyt ihan suoranaisesti heti kosketa ainakaan USAta merkittävästi, mutta se voi olla väline kasvattaa sitä Amerikan niin kuin ylivaltaa maailmassa. Niin ja nyt tässä monta kertaa siis Paasikivi korostaa sitä, että poliitikot saattaa olla hyvin niin kuin järjenvastaisia
olentoja tässä suhteessa. Että niillä voi olla joku tämmöinen intohimo. Ja Sachs korostaa ihan hyvin vahvasti samaa. Siis itse asiassa Jeffrey Sachsin, tämän amerikkalaisen, ja Paasikiven analyysi näistä poliitikoista on hyvin samansuuntaisia. Että sä et voi yhtään luottaa, että tämmöiset huippupoliitikot olisi ollenkaan niin kuin tasapainoisesti kykeneviä suhtautumaan tämmöisiin valtava miljoonia ihmisiin koskeviin päätöksiin, että ne osaisi ajatella sitä niin kuin inhimilliseltä kannalta, niin voi olla vaan joku tämmöinen suuri intohimo jostain vaikka nyt suurvallan hegemoniasta, ylivallasta, joka sitten ohjaa niitä, joka siis ikään kuin he jättäisi sitten sitä kautta jäljen historiaan, ja nehän on monta kertaa aika vanhoja miehiä jo, jotka ikään kuin jo elämä jo eletty. Eräs mielessä niille ikään kuin enää mitään menetettävää, vaikka ne riskeeraisi mitä. Eli tämä tämmöinen, mikä olisi hyvin tärkeää siis nyt tässä tilanteessa, kun mekin ollaan altistuttu siis Suomessakin mediat jatkuvasti uutisoi asioista siis semmoisella propagandistisella tavalla. Niin kuin tuossa kuuntelin yhtä Mauno Saaren haastattelua, hän sanoi, että ei yleensä aikaisemmin, jos puhuttiin jostakin vaikka Venäjän hyökkäyksestä, niin se olisi kuvattu se hyökkäys, ikään kuin annettu se informaatio, mutta ei olisi käytetty tällaista otsikkoa vaikka, että Venäjän raakalaismainen hyökkäys, koska nythän tietenkin sota on raakaa, sehän on raakaa aina, kaikki sota on raakaa. Ja nyt sitten, nyt siinä ei sinänsä ole niin kuin mitään väärää, että kuvataan niin kuin asia, että se sota on raakalaismaista, mutta se pitäisi ilmaista, että se on molemmilta puolilta raakalaismaista. Ja nimenomaan, että sota sinänsä on niin raakalaismaista, että meidän kannattaisi tehdä kaikki diplomaattinen ponnistelu, jotta me saataisiin aikaan rauha. Eikä niin kuin nyt, niin kuin Jeffrey Sachs sitä kritisoi, että Biden kieltäytyy ottamasta yhteyttä Putiniin. Siis ei halua neuvotella tilanteessa, jossa kuitenkin kuolee tuhansia joka päivä. Kyllä, ja sitten se, että rauhaan täytyy siis, jos me halutaan päästä rauhaan, niin meidän täytyy päästä sopimukseen sen osapuolen, näiden niin kuin konfliktin osapuolten välillä. Eli siis tässäkin tapauksessa, niin kuin silloin kun Suomella oli talvisodassa, niin Suomen täytyy päästä rauhansopimukseen Neuvostoliiton kanssa. Ja Suomihan teki kovasti töitä silloin, kun sota oli lähtenyt jo päälle, että he ylipäätänsä sai tämän neuvotteluyhteyden aikaiseksi Neuvostoliiton johtoon. Ja sitten kun se saatiin aikaiseksi, niin sitten tietenkin ruvettiin neuvottelemaan niistä Neuvostoliiton asettamista rauhan ehdoista, ja sitten siinähän kävi sillä, että eihän Suomi saanut sinä enää mitään periksi, vaan se oli sitten hyväksyttävä se, mitä Neuvostoliitto esitti, ja sen seurauksena me kumminkin sitten saatiin pitää tämä itsenäisyys, ja vuosikymmenten hyvät välit sitten siitä seurasi pikkuhiljaa, mutta tuota pointti on kumminkin sitten sekin, että minkälaisen kuvan valtamedia nyt luo sitten esimerkiksi, koska se yleinen mielipide hallitsee nyt ihmisten ajattelua todella suuresti, ja sehän on nyt sitten luotu median kautta, joka myös hallitsi silloin niin talvisodan aikana, että Venäjästä luotiin semmoinen tietty mielikuva, mutta sitten jos me luotaan esimerkiksi tätä Paasikiven kirjaa, kun Paasikivi itse siis oli paikan päällä neuvottelemassa Stalinin kanssa, niin Paasikivihän sanoo tässä kirjassakin monta kertaa, että hänen näkökulmastaan Stalin alun perin ei halunnut valloittaa Suomea, vaan päästä vaan tämmöiseen niin kuin kompromissisopimukseen siitä, että he saisivat ne tietyt tukikohdat, mitkä oli heille ratkaisevan tärkeitä. Ja Stalin antoi sen vuoksi niissä neuvottelussa myös niin kuin periksi tietyistä. Se oli jopa luopumassa Hangosta, jos he saisivat 3 saarta. Ja sen jälkeen, kun Suomelle ei passannut sekään, niin Stalin esitti jopa 1 pikkusaarta, että voisitteko te edes tätä antaa meille tukikohdaksi, eli se pyrki neuvottelemaan niin pitkälle kuin mahdollista, että sotaa vältettäisiin, mutta sitten se, koska Suomi ei antanut missään periksi, niin se eskaloitui sotaan. Ja nyt sitten tämä sama ulottuvuus, me nähdään vähän tuolla Ukrainassa, että se, mikä on luotu se mielikuva kansan keskuuteen, on se, että Putin on hullu, se tekee mielipuolisia päätöksiä, siksi Suomi liittyy myös NATOon, mutta ei yhtään keskustella siitä, että mitkä oikeasti on ne Venäjän tuommoiset intressit sillä alueella, miksi Venäjä toimii
niin kuin se toimii nyt Ukrainassa. Tästä ei ole niin kuin valtamediassa ollenkaan keskustelua, eikä nämä poliitikot niin kuin ota siihen kantaa, että pitäisikö meidän yhtään niin kuin katsoa heidän näkökulmastaan tätä tilannetta ja sitten hakea ratkaisua ja sopua sitä kautta. Niin, ja siis tuossa, että aika useinhan mullekin tulee sellaisia kommentteja, jos mä ehdotan, on sitä mieltä, että Ukrainassa pitäisi nyt intensiivisesti pyrkiä rauhaan, niin tulee sellainen kommentti, että oletko siis sitä mieltä, että Venäjän hyökkäys on oikeutettu? Eli ikään kuin ajatellaan näin, että jos Venäjän hyökkäys ei ole oikeutettu, niin silloin pitää taistella niin kuin loppuun saakka. Mutta sehän niin kuin pääsikin täysin tyrmään tämän ajattelun, koska siis se, että kannattaako taistella vai tehdä rauhaa, niin sehän riippuu siis tosiasioista. Eli siis siitä, että jos sä oot sodassa ylivoimaisen vihollisen kanssa, jolloin sä voit laskea, että sä tuut pitkällä tähtäimellä häviämään. Ja niin kuin Mannerheim sanoi, että Suomi voi, silloinkin Mannerheim sanoi, kun neuvoteltiin siis syksyllä 39, Mannerheim sanoi, että kyllä Suomi voi pärjätä lyhyen aikaa ja saavuttaa jopa menestystä, mutta ei pitkällä tähtäimellä pysty siihen. Koska Venäjä pystyy loputtomasti niin kuin, menetyksensä niin kuin korvaamaan tuomalla lisäjoukkoja. Suomi taas ei, koska on niin paljon pienempi väestö. Lyhyellä tähtäimellä voidaan saavuttaa jotakin voittoa, mutta pitkä tähtäimellä voi tulla häviämään. Eli sen tähden pitäisi pyrkiä rauhaan. Niin tämä on vain niin kuin reaalipolitiikka on sitä, että sä otat huomioon ne tosiasiat. Ja kun siellä kansainvälisessä politiikassa ei päde se niin kuin moraalisäännöt, siis suurvaltiot ei kunnioita niitä, vaan ne tekee, mitä ne haluaa, ja silloin pitää luoda se asetelma, että niin kuin tässä tapauksessa esimerkiksi Suomikin olisi voinut ehkä, en mä siis tiedä, kukaan ei tiedä sitä, mitä olisi tapahtunut, jos Suomi olisi jonkunlaisiin, joka tapauksessa Suomi olisi voittanut aikaa. Se olisi jatkanut niitä neuvotteluja, olisi suostunut jonkunlaiseen kompromissiin, niin olisiko se sitten johtanut sotaan. Useinhan esitetään siis esimerkkinä niin kuin Hitler. Et Hitler hän teki just tälleen. Mutta niin kuin Jeffrey Sachs huomauttaa, että sitä Hitler-esimerkkiä ei pitäisi kaavamaisesti soveltaa. Että se ei päde kaikkiin. Hitler oli Hitler ja jokainen muu valtiomies on eri. Ja nyt niin kuin Ukrainassakin, niin se rauhan tekeminen, niin eihän se siis merkitse sitä, että sitten menetetään kaikki, koska eihän Venäjällä ole samanlaista asemaa ja samanlaista johtajaa kuin mikä Hitler oli. Tai ei ainakaan voida päätellä siis Saksin mukaan näin. Ei voida tällä tavalla toimia, koska sitä me ei koskaan voitaisiin tehdä kenenkään kanssa minkälaisia myönnytyksiä, koska me odotetaan, että se käyttää vain jokaista myönnytystä vaan uuden hyökkäyksen asteena. Mutta kyllähän Suomi sitten lopulta sai pitkän rauhan ajan, vaikka siis vastapuolena oli Stalin, niiden suurten menetysten jälkeen siis. Niin ja tämä on mielenkiintoista, että kun aina sanotaan, että niin kuin nämä Suomen johtavat poliitikotkin on siis lyönyt kokonaan yhteyden poikki Venäjään, mutta sitten mitä Suomen johtajat teki silloin, niin kuin talvisota oli, niin toki he pyrkivät niin olemaan yhteydessä Venäjään. He neuvottelivat siis Stalinin kanssa. Kumminkin pitää nyt ymmärtää, että Stalin oli historian valossa vielä paljon suurempi diktaattori, mitä Putin on tällä hetkellä. Ja Stalinhan murhautti siis oikeasti omia kansalaisiakin kymmeniä miljoonia. Että se oli oikeasti siis paha mies semmoinen. Mutta hän ajatteli niin kuin hyvin strategisesti ja geopoliittisesti ja täysin niin kuin Neuvostoliiton näkökulmasta. Että se ei ollut kumminkaan sillä lailla mikään mielipuoli, vaan niin kuin semmoinen järkevä strategia, jota Paasikivi kunnioitti myös sitä Stalinin näkökantaa niin kuin tämmöisissä geopoliittisissa strategisissa asioissa. Niin kumminkin siis pointti on se, että piti saada se neuvotteluyhteys ja keskustella niin kuin järkevästi näistä asioista, mutta tämähän uupuu nyt, ja niin kuin säkin mainittiin, että Biden ei edes halua neuvotella Putinin kanssa, ja Putinia niin, ei otettu edes mukaan tuonne rauhakonferenssiin. Joo, koska siinä on juuri se, että kun Amerikkahan ei menetä tässä sodassa nyt mitään, se voi vain voittaa, koska se ei menetä sotilaita,
sillä ei kuole amerikkalaisia ainakaan merkittävässä määrin. Ja sitten jopa nyt sitten se ei ehkä, niin kuin jotkut sanoi, Amerikan republikaanien senaatin johtaja sanoi, että eihän Amerikka edes menetä rahaa, koska ne raha menee, raha mikä annetaan Ukrainalle, se menee Amerikan sotateollisuudelle. Eli että Yhdysvallat saa uusittua niin kuin aseistuksensa, koska ne myy, lähettää ne vanhat aseensa Ukrainaan veronmaksajien rahoilla. Ja ne, jotka on sijoittanut aseteollisuuteen, niin ne tietysti tekee suuria voittoja. Eli tämmöisessä asetelmassa ei ole siis syytä luottaa tietenkään siihen, mitä Yhdysvallat sanoo. Niin kuin silloinkin talvisodan aattona, niin Suomen ei olisi kannattanut luottaa Yhdysvaltain kantaa. Itse asiassa Yhdysvaltain kanta oli yksi tärkeä tekijä siinä. Se ohjasi tämän Erkon näkemystä. Erkolla oli, ja muita sitten näitä Paasikiven kuvaamia niin kuin idealisteja siis sellaiseen näkemykseen, että pysymällä lujana, niin sit Suomi välttää sodan. Mutta käytännössä se näin ei käynyt. Joo, siis se on, kun lukee yksityiskohtaisesti niin kuin talvisodan niin kuin syitä, miksi siihen ajauduttiin, niin se, mikä siellä eniten mulle on paistanut silmiin, on se Elias Erkon, joka oli Suomen ulkoministeri, niin se, että hän niin kuin ohjeisti muutakin Suomen hallitusta suurin piirtein, ja hän oli saanut Britannian lähettiläältä koko ajan niin kuin tietoja ja sitten Yhdysvalloista ja sitä, että se Erkko oli täysin peräänantamaton ja Paasikivi hän kävi siis todella kuumana siitä, että miten voi olla, että me ei voida niin kuin edes neuvotella näistä, että kaikki kiellettiin. Siis Paasikiven ja Tannerin käet sitten niissä jatkoneuvottelussa, niin ei heillä ollut varaa, niin kuin, koska ei ollut saanut antaa, Erkko kielsi kaiken, niin kuin, että me ei saa antaa mistään periksi. Niin sehän oli se perimmäinen syy, että Miksi sitten me jouduttiin tuohon talvisodan onnettomuuteen, koska me ei oltu valmiita antaa mistään periksi, mutta se ei ollut se Paasikiven linja, vaan Paasikivihän olisi nimenomaan nähnyt paremmaksi hakea kompromissi ja antaa periksi sitten, että olisi vältytty tuo, koska aina on parempi, niin kuin, jos me voidaan niin kuin, välttää sotaa, sehän on se niin kuin, kaiken lähtökohta. Joo, ja Paasikivihän kuvasta niin, että hän ottaa itsellekin sitä syyn sitten. Mutta tässä nyt yksi keskeinen asia on tämä ihmiskäsitys. Että mikä meidän ihmiskäsitys on? Että onko meidän ihmiskäsitys se niin kuin raamatullinen ihmiskäsitys, että ihmisessä vaikuttaa perisynti. Ja sitten kun ihminen pääsee valtaan, nimenomaan lähelle semmoista niin kuin absoluuttista valtaa, niin kuin on suurvallan johtajilla, niin miten sitten se syntiin lankeemus vaikuttaa? Ja siitähän Paasikivi analysoi juuri niin, että se johtaa siihen semmoiseen häikäilemättömään suhtautumiseen, jossa pikkuvaltioita kohdellaan välineinä. Että meillähän helposti, mä olisin, että Suomessa on osittain siis vallalla sellainen vähän niin kuin satukertomus, joka tulee ehkä osittain siis tietysti elokuvamaailma, koska meidän viihdemaailma tulee Amerikasta, niin siinä maailmassa Yhdysvallat on niin kuin se hyvä. Se ajaa niin kuin hyviä asioita. Mutta ihmiset on ihan täysin sokeita esimerkiksi sille tosiasialle, esimerkiksi, että Yhdysvallat, ei tästä ole muuta, montakaan vuotta sitten, siis on voinut olla jo vuosikymmen ja ylikin, kun Yhdysvallat aloitti sodan Irakin vastaan, niin kuin tekosyyden pohjalta. Hyökkäsi Irakiin ja loi sen kaauksen Irakiin ja sitten se kaaos heijastui Syyriaan ja yritti saattaa Bashar al-Assadin pois vallasta, koska Assad oli taas liittoutunut Venäjän kanssa. Eli mä tarkoitan siis sitä, että ihan samalla tavalla nämä suurvallat kaikki toimii näköjään, niin kuin Paasikivi sanoo. Ne kasvattaa omaa valtaansa täysin välittämättä uhreista. Joo, ja mä voisin näyttää tämmöisen mielenkiintoisen dian tuohon liittyen justiinsa, että mitä sä äsken sanoit tuosta näiden suurvaltojen, Yhdysvaltojen niin kuin tämmöistä omista intressistä, että ei he oikeasti niin kuin
ajattele Ukrainan kansaa tässä, että he nyt sen takia tällä lailla toimii, vaan siellä on aina tämmöiset itsekkäät pyrkimykset näillä suurvalloilla, niin kuin tässäkin näkyy, näkyykö tämä kuva nyt sinne? Näkyy, joo. Joo, näkyy. Eli tässä on niin kuin tämmöinen yhdysvaltalainen senaattori kuin Lindsey Graham, niin hän totesi, että Ukrainan sota liittyy merkittävästi maan valtaviin kriittisiin mineraalien varantoihin, joiden arvo on arviolta 10-12 biljoonaa dollaria. Ja sitten tämä Graham totesi, että jos länsi auttaa Ukrainaa, siitä voi tulla yksi parhaista liikekumppaneista käyttäen näitä mineraalivaroja sen sijaan, että ne päätyisivät Venäjän ja Kiinan hallintaan. Ja sitten hän totesi, että kun siellä sisältää niin kuin harvinaisia maametalleja, jotka ovat välttämättömiä monille korkean teknologian sotilassovellutuksille, kuten sähköajoneuvojen akuille ja edistyneille aseistukselle, hän painottaa, että näiden resurssien menettäminen Venäjän ja Kiinan kaltaisille vihollisille olisi haitallista länsimaiden eduille. Tästä syystä Graham korosti jatkuvan tuen merkitystä Ukrainalle, jotta nämä varat hyödyttäisivät Ukraina ja sen länsimaisia liittolaisia. Eli ne on Yhdysvallat pitkälti myös tuon Ukrainan alueen niin kuin perässä heidän omien intressiensä, eikä sen vuoksi, että he nyt on huolissaan sen Ukrainan kansan niin kuin demokratiasta. Joo, koska siis tässä on se demokratian puolustaminen, niin sen nimissä on tehty aika suuria sotarikoksia ja muita rikoksia. Ja meidän täytyy muistaa, että monet analyytikot kiinnittää siihen huomiota, siis että Yhdysvallat, vaikka se niin kuin lähtökohtaisesti siis se on ollut vapaa, demokraattinen maa, mutta siellä on kuitenkin päässyt ikään kuin siellä sotilaspoliisi tiedustelu varustelualueella vallalle sellainen ajattelu, siis jo silloin neuvostovallan aikana, että koska neuvostovalta käytti, ja siis tietysti kommunistinen Kiina, käyttää niin kuin häikäilemättömiä menetelmiä, niin silloin Yhdysvaltojen pitää soveltaa niitä samoja menetelmiä vielä tehokkaammin, jos se haluaa voittaa. Ja tästä sitten seuraa se, että vaikka siellä näennäisesti ikään kuin varmaan suuri osa niin kuin Yhdysvaltojen kansasta, mutta tietysti yhtä lailla tietysti Venäjän kansasta, niin on siis sillä tavalla, että niillä on vahva siis semmoinen juurtuminen siihen jumalauskoon ja tämän tyyppisiin moraalisiin arvoihin, niin sitten se sotilaspoliittinen eliitti ja erityisesti sitten se sotilastiedustelu, poliisi, valtion ikään kuin se ydinapparaatti, niin ne on valmiit käyttämään täysin häikäilemättömiä menetelmiä. Ja tämä tietoisuus siitä ihmisen pahuudesta ja siitä, minkälaisia mittasuhteita ihmisen pahuus voi saavuttaa, niin tämä tietoisuus on tärkeä säilyttää, jos me halutaan niin kuin varjeltua siltä. Että emme tukka yhtäkkiä, niin kuin Paavali sanoo, kavalien ja häikäilemättömien ihmisten pelinappuloita. Niin kuin mun mielestä Suomen poliitikoista on niin kuin vähän tulossa juuri sen tähän, että niillä on se naivi suhtautuminen. Ja se naivi suhtautuminen, jota Paasikin viitos kritisoi tuossa kirjassa hyvin vahvasti, niin sen tyyppinen asenne ja semmoinen uhmakas, niin kuin Paasikivi kritisoi semmoista uhmakkuutta, että pienen valtion edustaja suhtautua uhmakkaasti niin kuin naapurissa olevaan supervaltaan, niin se on hirveän epärealistista ja naivia ja ikään kuin kypsymätöntä. Niin ja sitten tuossa, mitä äsken katsottiin tuota diaa, tuota Lindsey Grahamin diaa, joka toi näitä Yhdysvaltain itsekkäitä pyrkimyksiä Ukrainan alueella esille, niin siihen liittyy myös se näkökulma, mitä säkin olet tutkinut tämmöisestä, niin kuin, esimerkiksi kun Ukraina on niin, se on yksi maailman parhaita viljelysmaita, ja sieltä tuodaan niin kuin maailmaan niin kuin tätä maailman niin kuin eniten tätä viljaa, niin se on tämmöisen ruokasodan kohteena varmasti, ja tämmöinen kuin Tracy Thurman, niin sä olet sen näkemystä niin kuin miettinyt, niin miten sä niin kuin yhdistäsit sen tähän niin tämmöisten niin kuin Yhdysvaltojen itsekkäisiin pyrkimyksiin esimerkiksi? No silloin tässä tulee nimenomaan siis se esille, kun Yhdysvalloissakin se todellinen valta on hurjan keskittynyt.
ja yhä enemmän siellä, niin kuin kaikissa länsimaissa, tapahtuu suuryritysten ja valtioiden liittoutuma. Ja suuryritykset ja niiden takana oleva se harvalukuinen rahaeliitti, niin se yhä enemmän päättää siis sitä, mitä valtiot tekee, erityisesti mitä tekee joku tämmöinen Yhdysvaltojen kaltainen supervalta, jossa siis tietysti on samalla myöskin Yhdysvalloissa on valtava määrä sitä, se raha ja valta on keskittynyt. Niin Tracy Thurman tuo esille siis sen näkökulman, että nyt mehän nähdään se länsimaissa, että ajetaan alas tätä perinteistä maataloutta. Ja tilalle, niin kuin Thurmanin tulkinnan mukaan, pyritään tuomaan tämmöinen laboratoriossa tuotettu niin kuin keinoliha tai keinoelintarvikkeet, joiden sitten terveysvaikutukset ihmisiin on kyseenalaisia. Eli mehän nähdään, ja sitten tätä niin kuin maatalouden alasajoahan tehdään vetoamalla esimerkiksi ilmastonmuutokseen. Siis ilmastonmuutos on yksi tämmöinen propagandaväline, jolla sitten ihmisille perustellaan sitä, että heidän niin kuin elämänsä kurjistetaan eri tavoilla. Mutta miten se liittyy sitten Ukrainaan, niin se liittyy juuri sillä tavalla, että kun se on niin kuin Euroopan vilja-aitta, niin nythän Robert F. Kennedy sanoo näin, että Ukrainan lainanehdot on sellaiset, että kun se laina nyt kasvaa sodan jatkuessa, se lainahan kasvaa suunnattomasti koko ajan. Ja lainaehdot on sellaiset, että niiden seurauksena siis Kennedy ennustaa, että Ukrainan viljelysmaa ja se julkinen omaisuus joutuu BlackRockin omistukseen. BlackRock on maailman suurin varainhoitoyhtiö, joka päättää noin 10 biljoonan dollarin niin kuin varallisuudesta. Ja nyt kun muistetaan, että Suomen budjetti on noin 220 miljardia tai jotain tällaista, niin Suomen budjetti verrattuna BlackRockiin on niin kuin aika pieni. Eli BlackRock on paljon suurempi toimija kuin Suomi. Ja nyt se, mikä tässä on se idea, on siis se, että jos, et kun nyt jos Bill Gates nostaa viljelysmaata Yhdysvalloissa, että se on jo alkaa yksi suurimpia viljelysmaan omistajia. Samalla hän kehittää tätä laboratoriolihaa. Ja silloinhan tietysti, kun jos ne saa ne viljelysmaat hallintaansa, niin Thurmanin kritiikki on se, että sen avulla sitten ne voi käytännössä pakottaa ihmiset syömään tätä, kun muutenhan ihmiset ei välttämättä haluaisi syödä ja näitä laboratorioon kehitettyjä synteettisiä niin sanottuja elintarvikkeita, mutta sitten voidaan käytännössä pakottaa, kun rahaeliitti omistaa sen viljelysmaan ja sitä muuta elintarviketta ei enää sitten ole tarjolla. Eli tämmöinen järkyttävä ajatuskehitelmä voidaan niin kuin luoda. Ja se voisi olla yksi motiivi, siis tietenkin se on yksi motiivi saada siis Ukrainan viljelysmaat rikkaiden amerikkalaisten ja muiden länsimaisten niin kuin omistukseen. Käytännössä siis Ukraina tuosta sodasta, Kennedy sanoi, että ne ei hyödy mitään, vaikka ne voittaisi sen sodan, koska ne on velkaantunut niin paljon ja ne on menettänyt niin paljon väestöstä, että ne on täysin riippuvaisia tästä ulkomaisesta rahaeliitistä. Niin, ja se justiinsa tuo kertoo mun mielestä hyvin siitä, miksi tuommoisilla niinkö länsimailla ja on niinkö tärkeä pyrkimys saada tämmöinen hyvä tietynlainen valta tuolta Ukrainan alueelta. Ja sitten mä nyt ihan lyhyesti tuon tämmöisen näkökulman esille tästä Ukrainan historiasta, mitä mä justiinsa eilettäin tutkin. Eli että itse asiassahan Ukraina, kun se itsenäistyi Neuvostoliitosta vuonna 1991, eli 1991, kun Neuvostoliitto hajosi, niin sitä ennen Ukrainan alue on aina liittynyt ja kuulunut johonkin tämmöiseen suurempaan valtakuntaan. Se kuuluu niin kuin satoja tai vuosisatoja Neuvostoliittoon ja sitten tähän Venäjän keisarikuntaan. Eli se on ollut niin kuin aina tietyllä tavalla liittynyt Venäjän tai Ukrainan alueen, sitten se kulttuuri on niin kuin ollut kiinni aina ja lähellä
Venäjää, tämä Ukraina. Eli tämmöistä niin kuin itsenäisen Ukrainan valtion ideaa ei ole ollut edes olemassa ennen 1991 vuotta, ja sen jälkeenkin Ukraina oli tosi lähellä, kun Neuvostoliitto hajosi, niin vielä Venäjää, ja vasta 2014, kun tuli tämä Euromaidan, joka tarkoittaa sitä, että siellä alkoi tulla Kiovassa semmoinen suuri kapina sen johdosta, kun Ukrainan presidentti Viktor Janukovits esti tämmöisen Euroopan unionin assosiaatiosopimuksen Ukrainan kanssa, niin sen seurauksena länsimieliset nousi kapinaan ja Ukrainan presidentti joutui pakenemaan Venäjälle. Ja sitten siellä otti nämä länsimieliset vallan ja järjesti uudet vaalit ja sitten sinne nousi tämmöinen länsimielinen presidentti ja sen jälkeen Zelenski on tullut valtaan. Eli tämmöinen eurooppalainen Ukraina ja semmoinen moderni itsenäinen Ukraina niin kuin valtiona, niin se on ihan tuore idea, se on 10 vuotta vanha idea. Niin tämä oli mullekin semmoinen aika silmiä avaava näkökulma, että tämä on justiinsa asetettu tämmöinen niin kuin näkökulma Ukrainasta tuonne, joka on niin kuin länsimielinen ja sillä lailla, että se on sitä ennen se koko alue ollut aina jollakin tavalla liitoksissa Neuvostoliittoon ja Venäjään, niin tämmöinen näkökulma, mä heitän vaan tämä ihmiselle niin koeteltavaksi, että kannattaa ottaa huomioon, että kun länsimailla on tuommoiset omat itsekkäät pyrkimykset, niin se koko tämä Ukraina, millaisena me se nyt nähdään, niin se on täysin tuore idea ja tietyllä tavalla länsimaisen eliitin asettama sinne. Niin siis tämän Saksin mukaan se 2014 vallankumous, niin se oli Seijan, siis masinoima. Ja hän sanoo näin, että käytännössä, Saksin mukaan käytännössä Ukraina ei ole tällä hetkellä, siis ei voi tehdä päätöksiä siis itsenäisen ja suvereenin valtion tavoin juuri sen, että se on niin täydellisesti nyt riippuvainen länsimaiden tuesta. Eli se on jo ajanut itse aika hankalaan tilanteeseen, koska se on ensinnäkin velkaantunut, se on menettänyt niin paljon väestöä, joko siis, että se on siirtynyt ulkomaille, tai sitten sitä on kuollut sodassa, sitten sitä maata on tuhoutunut niin valtavasti, että sillä ei ole varaa ikään kuin toimia länsimaiden tahtoa vastaan, mutta samalla kun länsimaat ei suostu minkäänlaiseen niin kuin kompromissiin, koska niiden edun kannalta, siis tai ainakin niin kuin USA:n edun kannalta, puhtaasti ajateltu, että USA ei menetä mitään, se voittaa koko ajan, ja se voi pyrkiä tältä tavalla heikentämään Venäjää, niin silloin sen logiikkaan sopii se, että sota käydään vaikka loputtomasti Venäjän heikentämiseksi ja Yhdysvallan niin kuin sen maailman ylivallan niin kuin varmistamiseksi. Eli tämä asetelma on siis hirveän huono, ja mä ajattelen niin kuin Suomen kannalta, niin tuota kannattaa välttää, eli Suomen kannattaa välttää sekaantumasta sotaa ja joutumasta vastaavanlaiseen onnettomuuteen. Kyllä, ja sekin kannattaa ihmisten muistaa, kun aina puhutaan, että Venäjä niin kuin mielipuolisesti valtasi sen Krimin, niin siis Venäjähän valtasi kuukausi sen jälkeen, kun Ukrainassa oli tapahtunut tuo vallankaappaus ja vallankumous, että presidentti joutui pakeneen Venäjälle, niin sen jälkeen Venäjä reagoi nopeasti ja niin kuin liitti Krimin niin kuin suurin piirtein väkivallattomasti itseensä, mutta se oli seurasta siitä, mitä tapahtui Kiovassa, eli siellä vallattiin ja laillisesti ja niin kuin äänestetty presidentti niin joutui pakenemaan paikan päältä, niin että tämmöisiä niin kuin näkökulmat, näitä ei tuoda tällä tavalla aivan niin kuin valtamediassa esille, vaan puhutaan vaan siitä, miten Venäjä on niin kuin laittomasti liittänyt Krimin itseensä ja kohtelee Ukrainaa nyt kaltoin, mutta ei tämä todellisuus aivan ole semmoinen, mitä valtamediasta niin kuin esitetään, vaan sitä kannattaa tutkia tuota historiaa niin kuin vähän laajemmastikin ja niin poispäin. Joo, ehkä niin kuin sille yhteenvetona mä voisin tähän nyt esittää, siis että mehän lähdettiin liikkeelle siitä Paasikiven analyysistä, erityisesti ihmiskäsityksestä. Että ihmiselle, syntiselle ihmiselle on ominaista se, ja nyt jos ajatellaan suhteessa niin kuin valtioon, että aluksi meillä on hyvin tärkeää tämä kansallisuusaate, mutta sitten jos meistä kehittyy suurvalta, suurvallan jäseninä ihmisille kehittyy se ihan tyydyttämätön vallanhilo, halu
vallan himo, vallan halu, siis semmoinen halu saavuttaa ylivalta. Se valta niin kuin huumaa ihmistä sillä tavalla, ja silloin sitten pienemmistä valtioista tulee välikappaleita, ja Paasikivi korostaa sitä, että jos me eletään semmoisessa, niin kuin hän kutsuu, mielikuvitusmaailmassa tai tämmöisessä toiveajattelu jossain utumaailmassa, ja ajatellaan, että olisi olemassa joku semmoinen hyvän ja pahan kamppailu maailmassa, että meillä olisi joku hyvä suurvalta ja toinen paha suurvalta, eikä ymmärtää, että kaikki suurvallat on siis samalla tavalla turmeltuneita pohjimmiltaan siellä, siis ne, jotka on siellä vallan ytimessä, että niillä voi olla erilaisia rajoituksia, mutta et kuitenkin, niin jos emme ymmärretä sitä, niin silloin meistä tulee tämmöisiä kavalia ja petollisten ihmisten pelinappuloita, ja me päädytään niin kuin ajamaan itsemme umpikujaan ja tuhoamaan, me ajatellaan niin kuin Suomenkin tulevaisuutta, niin tuhoamaan Suomen hyvinvoinnin edellytykset, ja tietysti jos me ajaudutaan nyt sotaan sen tähden, että me valtaan pitävät näyttää suhtautuvan semmoisella kummallisella uhmakkuudella esimerkiksi Venäjää, joka on meidän naapurivaltiosta, ei voida koskaan muuttaa sitä tosiasiaa. Ja se näyttäytyy suhtautuvan siltä naivisti näihin realiteetteihin, niin, ja kieltäytyy diplomatiasta, niin me voidaan päätyä suureen kansalliseen onnettomuuteen. Kyllä. No joo, otetaanpa vähän nyt kommentteja ja kysymyksiä. No, tämmöinen kommentti on tullut, että presidentti Putin on sanonut jo ainakin kahdesti, että Venäjällä ei ole imperialistisia alueiden laajentumispyrkimyksiä, vaan venäläisen kulttuurin ja kielen puolustamisesta. No itsellä tulee ainakin se, no vastaava. Sano vaan. Niin, no, tulee itsellä mieleen se, että justiinsa, että no, se kulttuurihan on siis ollut historiallisesti aina niin kuin Ukrainassa ja Venäjällä tietyllä tavalla yhtäläinen, ja 1900-luvullahan Ukrainaan kouluissa Venäjä oli niin kuin pääkieli, mutta mä näkisin, että se, joo, että se pääsyy oli siinä justiinsa tässä, että Venäjä ei voi päästää NATOa sinne sen rajoille, ja sitten nyt mitä tapahtui Maidanissa silloin 2014, kun sinne tuli tämä länsimielinen hallitus, ja se rupesi lähentyyn NATOa, ja sillain, niin se asetti Venäjälle sitten kovat turvallisuus, tämmöiset huolet, ja että mä näkisin, että se on se pääsy tässä asiassa. No nythän tietysti siis, mä oon taatteelta Putinin lausumaa, Venäjällä ei ole imperialistisia alueiden laajentamispyrkimyksiä. No, Paasikiven analyysin mukaan tämä lause tietysti on niin kuin propagandaa. Siinä mielessä, että Paasikiven analyysin mukaan kaikki suurvallat pyrkii laajentamaan valtaansa, niin Venäjäkin, mutta että se ei poista sitä siis. Mutta se, siis tämä on vain sellainen niin kuin realiteetti. Mutta olennainen asia tässä on nyt se, että miten me suhtaudutaan siihen, tähän asetelmaan. Siis että jos me suhtaudutaan tällä tavalla, niin kuin Suomessa aika monet suhtautuu sillä tavalla vähän, mitä Paasikivi kritisoi naiviksi, että koska se on kansainvälisen oikeuden niin kuin loukkaus, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, niin me ei olla missään yhteydessä Venäjään, me ei suosta keskustelemaan sen kanssa. Niin tämä asenne on sillä tavalla typerä, että tällä tavalla sitten sota vain jatkuu ja se tuho lisääntyy ja rauhan ehdot heikkenee, niin kuin näkyy. Ja niin kuin siis samalla tavalla kuin silloin Suomessa kieltäydyttiin niin kuin jatkamasta niitä neuvotteluja Stalinin kanssa, koska ajateltiin, että Stalin on selkeästi väärässä. Eihän silloin oikeutta vaatii tällaisia alueita, ja ne menetykset on Suomelle liian suuria, jos me luovutetaan niin kuin sinne Karjalaa ja Hankoniemi vuokrataan ja Petsamosta jotakin luovutetaan. Paasikivi korosti, että eihän tällä tavalla voi niin kuin lapsenomaisesti suhtautua näihin asioihin, vaan pitäisi lähestyä tosiasioiden pohjalta, että sikäli kun Venäjällä on se sotilaallinen voima ja se aikoo käyttää ja se kokee omat intressinsä uhatuiksi, niin silloinhan meidän täytyy niin kuin realismin pohjalta niin kuin lähestyä sitä tosiasiaa, että jos Ukrainalla on tällä hetkellä ehkä vielä 30 miljoonaa väestö ja Venäjällä kuitenkin yli 100 miljoonaa, niin se epäsuhta on niin suuri, että ja se tuho on niin valtava niin kuin se sodan käynnissä sekä siviileille että sotilaille, että siis se diplomaattian lopettaminen on niin kuin lapsellista. Joo, mä muuten
voisin näyttää tässä ihan muutaman dian, ihan vaan niinkö, että kuinka, miten nämä johtavat henkilöt, niinkö Stubb esimerkiksi, niin mitä ne on kommentoinut nyt? Eli Stubbihan on kommentoinut, että teemme kaiken sen, että Ukraina voittaa sen sodan ja toivomme, että EU-maat, NATO-maat ja Pohjoismaat jatkavat Ukrainan tukemista. Eli Stubbilla on se näkökulma, että sotaa pitää voittaa, siis Ukraina pitää voittaa tämä sota. Ja sitten EU-komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen sanoi sen, että Vladimir Putin ei saa voittaa Ukrainasta. Nyt on jo tehtävä ihan kaikki, jotta asia menee jakeluun muuallakin kuin Suomen ja Baltianmaiden kaltaisessa Venäjän rajavaltiossa. Eli Putin ei missään nimessä saa näiden mukaan voittaa. Ja sitten Stubb jatkaa tuota samaa näkökulmaa, että Ukraina ei saa voittaa ja että Ukraina on jo voittanut kamppailun Venäjää vastaan ja kaikkea tuommoista. Eli puhutaan vaan siitä koko ajan siitä näkökulmasta, että Ukraina pitää voittaa ja Venäjä ei saa voittaa. Se on se, mitä nämä johtajat koko ajan nyt sanoo, mutta ne ei hae semmoista niin kuin näkökulmaksi semmoista, että mitä jos tehtäisiin Putinin kanssa rauha nytten, mutta miksi tämä on sitten niin kuin haitallista? No, jos ei sitä rauhaa nyt tehdä ja tämä koko ajan jatkuu tämä asetelma, että Putin ei saa voittaa, niin se koko ajan eskaloituu vaan. Ja nyt on jo niin kuin Venäjän sotilaslaivu on vähäkästä saapunut alle 200 kilometrin päähän Yhdysvalloista ja siellä on ollut niin kuin ihan niin kuin ydinsukellusvenettä, tosi se ei ollut vissiin ihan niin kuin viritettynä ne ydinpommit siellä, mutta kumminkin sinne on siis tullut jo laukaisu etäisyydelle venäläisiä tämmöisiä sotilaslaivastoa Yhdysvaltojen rannikolle, eli tämä eskaloituu koko ajan. Ja sitten oli eilettäin, aivan toissapäivänä lehdessä, että Naton pääsihteeri Jens Stoltenbergin mukaan Naton jäsenmaissa käydään keskustelua puolustusliiton ydinkärkien siirtämisestä valmiuteen. Niin tämä on nyt hälyttävää, että nyt niin kuin näitä ollaan näitä ydinkärkiä siirtämässä valmiuteen EU-maissa. Ja sitten aikaisemmin hän oli varastoholveessa, vaan kato kylmän sodan jälkeen, kun tämmöinen vastakkainasettelu Neuvostoliitto tai Venäjää kohtaan loppu, niin nämä ydinkärjet on ollut vain varastoholmasta. Nyt niitä ollaan siirtämässä valmiuteen. Ja näitä siis ihan meidän lehdissä tällainen uutisoja, niin tämä on mun mielestä hälyttävää siinä mielessä, että me ajaudutaan koko ajan lähemmäs tuommoista todellista kriisiä ja jopa kolmatta maailman sotaa. Niin tässä valossahan nyt pitäisi jokaisella hälytyskellojen soija, että se rauha täytyy nyt saada Putinin kanssa aikaan, eikä ole se pääpointti, että meidän Ukraina pitäisi voittaa. Jos Ukraina pitää voittaa, niin silloin me ajaudutaan sotaan kunnolla. Siis nyt tämä puhe Ukrainan voitosta, niin siis siinä aika lailla taustalla siis kuitenkin se tavoite, että Yhdysvaltojen ylivallan kasvattamisesta. Toisin sanoen, nythän jo silloin, kun alettiin, Yhdysvallat alkoi ajaa sitä, että Ukrainasta tulee Naton jäsen, niin siihen suhtauduttiin Euroopan maissa niin kuin kriittisesti juuri sen tähden, että ajateltiin, että on parempi, että siinä Venäjän ja Euroopan välissä on semmoinen puolueeton valtio kuin Ukraina. Siis että Naton ja Venäjän välissä on puolueeton valtio Ukraina, joka siis estäisi sen, että ei tulisi niin kuin liikaa semmoista vastakkainasettelua. Mutta nyt Saksin, taas Jeffrey Sachsin analyysiä, niin hänen mukaansa siis Yhdysvaltojen tämä suuruudenhulluus siellä johdossa on mennyt niin pitkälle, että ne haluaa luoda niin kuin yksinapaisen maailman, jota Yhdysvallat hallitsee täydellisesti. Ja siihen liittyy tämä, että Putin ei saa voittaa. Ja siis että ei ole kysymys niinkään siitä, että Ukraina voittaisi, vaan siitä, että USA se valtapyrkimys voittaa. Ja koska nyt jos tehdään jonkinlainen kompromissi, niin silloin siis ei ole päästy siihen lopulliseen tavoitteeseen, josta on puhuttu, että Venäjä itse asiassa hajotetaan. Venäjä hajautuisi niin kuin näiden edellisten kansallisuusvaltioiden niin kuin pieneksi kokoelmaksi, jolloin se menettäisi niin kuin kokonaan asemansa suurvaltana, joka on sitten merkitsi sitä, että Yhdysvallat hallitsee. Tietysti siellä on sitten toisella puolella Kiina. Mutta että, eli tässä on, täytyy ymmärtää niin kuin nämä suurvaltapoliittiset kytkökset tässä propagandassa.
Niin, ja sitten se kannattaa ymmärtää, että mitä se tarkoittaa oikeasti tuo toteamus, mitä nuo kaikki EU-johtajat ja Stubbin mukaan lukien toitottaa, että Ukrainan täytyy voittaa. No, se tarkoittaa sitä, että Venäjän pitäisi vetäytyä nyt kokonaan niiltä alueilta, mitkä se on saanut haltuunsa ja mitkä se on niin kuin omasta näkökulmastaan ne 4 aluetta liittänyt jo itseensä. Ja jopa Krimi pitäisi antaa takaisin Ukrainalle. Ja sitten vielä, että Venäjä pitäisi saattaa niin kuin sotaoikeuteen rikollisina näistä, mitä on tapahtunut nyt tässä konfliktissa. Niin, mutta meidän pitäisi ymmärtää se, että tuon haihattelua ja toiveajattelua ja uneksimista ei koskaan tuu siis Venäjä tommoseen taipumaan muuta kuin semmoisen verisen tuhon kautta, ja se, että se todellakin tuhottaisi, että se olisi niin heikko, että se ei enää mitään muuta voisiko toimia sillä, kun käsketään, mutta sehän vaatii siis justiinsa tuon kolmannen maailmansotaan, mitä me äsken katsottiin, että ja silloin rupeaa ydinaseekki paukkumaan ja niin poispäin, että tässä on niin kuin tuhon tie tai sitten rauhan tie, 2 vaihtoehtoa. Koska tuohan tarkoittaa käytännössä sitä, että Venäjän pitäisi antautua. Se johto, se alistettaisiin vastaavalle kuin joku Nürnbergin sota-oikeudenkäynti. Eli mieluumminhan Venäjän johto turvautuu ydinaseisiin, sanoi siis Jeffrey Sachs. Niin. Siis että ne ehdot, mitä tuossa annetaan, ne on sellaiset. Et se johdon kannalta niillä ei ole mitään menetettävää sitten, jos ne on häviämässä siis sillä tavalla totaalisesti. Niin. Ja just tästä näkökulmasta, siis maailman rauhankin näkökulmasta, niin se kompromissiratkaisu nyt Putinin kanssa, niin se on se kaikista tärkeä. Ja kristillisestä näkökulmasta se olisi niin kuin oma selviö. Siellähän todetaan että Raamatussa, että pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa. Eli se on se meidän niin kuin lähtökohta, mihin meidän pitäisi pyrkiä rauhaan, eikä voittoi. No tämmöinen kommentti on tullut, että hei Toni ja Tapio, onnea Tapio sinulle EU-vaalien hienosta menestyksestä ja äänimäärästä, joka ainakin itseä ilahdutti. Joo, kiitos. Joo, sullahan kasvoi nyt äänimäärä verrattuna siihen viimekertaiseen EU-vaaleihin. Joo, kiitos vaan äänestäjille. Sehän on äänestäjien ansiota, eikä mun ansiota. Joo. Kyllä. Jälleen vaalit osoitti, miten maailma makaa ja onko mikään enää rehellistä ja oikeudenmukaista. Itse tiesin sen jo, joten se ei tullut yllätyksenä. Mutta avaisiko se muiden silmiä? Niin tässä viitataan vissiin nyt näihin eurovaaleihin. Joo, varmaan. Ja no siinä on justiinsa se, että suurta osaa kansastahan, koska siis äänestäjiähän oli alle 50% äänioikeutetuista, niin suuri osa ihmisistä on jo joko niin pettynyt tai muuten passivoitunut, että vaikka luulisi, että ei se äänestäminen vaadi hirveästi, niin joka tapauksessa niin on vaipunut semmoiseen niin kuin aika passiiviseen asenteessa, jossa ei pyri vaikuttamaan asioihin, ei usko, että voisi vaikuttaa asioihin, mutta käytännössähän me kyllä voidaan vaikuttaa asioihin, että koska nyt niin kuin totuudella on se voima, jos me saadaan niin kuin sellaiset ihmiset sinne, kun nyt valtamediathan pyrkii marginalisoimaan, siis kaikki poikkeavat äänet, mutta jos me saadaan sinne tuollaisiin valtakeskuksiin ihmisiä, jotka edustaa sitä kriittistä näkökulmaa, niin silloin niitä ei voida niin helposti ikään kuin marginalisoida siis julkisessa tiedotuksessa. Okei, sitten voidaan tietysti, että voi mustamaalata, mutta kuitenkin se tulee jollakin tavalla julkiseen tietoisuuteen. Eli sillä tavalla me voidaan vaikuttaa, vaikka tuntuu, että okei, ihmiset sanoo, että no EU:ssa siellä mitä yksi parlamentaarikko voi, yli 700 parlamentaarikon joukossa, mutta pointtihan ei ole siis se, vaan kysymys on se, että jos sä tuot esille joitakin tärkeitä näkökohtia, niin koska lopullinen taisteluhan käydään ihmisten sydämissä ja ideoiden tasolla,
niin sillä on vaikutusta. Kysymys on, silloin ne ideat saa lisää ikään kuin näkyvyyttä. Siinä on se merkitys. Joo. Venäjä ei myöskään luovu Novorossien alueesta, eli Hersonista, Zaporožhiesta ja Donbassin alueesta, koska ne ovat etnisesti venäläisiä ja kohdanneet Ukrainan harjoittaman kansanmurhan. No, niin kuin just se äsken todettiin, niin sehän jo ei varmasti niin kuin luovukaan niistä, ja se, että Ukraina saisi ne takaisin, niin se vaatisi siis hirveän sodan jatkumisen, siis vielä suuremman uhrimäärän, mitä tähän asti, että niin siksi tämä rauha olisi nyt se kaikista tärkein, ja sen saavuttamiseksi pitäisi niin kuin ymmärtää, että Venäjällekin tulee niin kuin antaa jotakin, ja sitten se, mikä tässä Paasikiven kirjassa muuten tuli esille, on se, että nämähän ymmärsi nämä suomalaiset poliitikot ja Paasikivet ja kumppanit sen, että tietyllä tavalla pitää myös tämmöistä suurvaltaa kohdella sillä lailla, että se saa tietyllä tavalla pitää kasvonsa. Että suurvaltakin voi niinku tehdä kompromisseja, jos se saa niinku pitää suuren yleisön edessä niin sanotusti sillä lailla kasvonsa, eikä sitä niinku häväistä sillä lailla. Se on tärkeää, semmoinen, että niiden kunnia pysyy. Niin silloin ne myös on valmiita antamaan enemmän sitten kumminkin sillä kulisseessa periksi, niin siksi tämä näkökulma olisi äärimmäisen tärkeää nyt tämä Ukrainan rauhankin suhteen, mutta nyt näyttää olevan länsimailla koko ajan vaan se, että Venäjä pitää niin kuin suurin piirtein häväistä ja tuhota, eikä sillä, että yhtään niin kuin lähestyttäisi tätä rauhansopimusta siitä näkökulmasta, että Venäjä saisi pitää niin kuin kasvonsa jollakin tavalla, ja siksi pitäisi kaikki tämmöiset niin kuin sota-oikeuden käännet ja tuommoiset puheet jättää heti pois, jos me halutaan oikeasti saada niin kuin tuo tappaminen nyt loppumaan tuolla. Joo, siis se on aika tärkeä tuossa Paasikiven ajattelussa, että suurvallat on jotenkin, ja se oli Suomen, on hyvin tarkkoja siitä kunniastaan, ja se oli hänen mielestään, siis Suomi ei ottanut sitä huomioon, että sen jälkeen kun Molotov oli julkistanut Venäjän ehdot siis syksyllä 1939, niin sen jälkeen Suomen olisi pitänyt nopeasti alkaa niin kuin kehitellä jotakin myönnytyksiä, koska muutenhan se niin Suomen se täydellinen, niin kuin lähes täydellinen hylkäämisasenne koettiin niin kuin silloin Venäjän puolelta ikään kuin nöyrytyksenä, kun heidän näkökulmastaan Suomi on ikään kuin pikkuvaltio suuren Neuvostoliiton rinnalla. Ja silloin, niin kuin Paasikivi sanoi, että ahaa, nyt taisi Tapion lähetys pätkästä. Tapio jääty tuohon penkkiin nyt. Eikö kuulu ääni enää? No, sä olit vähän aikaa, sun kuva oli siinä paikalla, mutta nyt kuuluu. Niin, siis kuuluuko tämä, että Paasikiven lainaus, että tämä on pikkuvallan onneton kohtalo, jolle ei voi mitään niin kauan kuin viidakon laki maailmassa vallitsee. Eli siis, että pikkuvallan täytyy ottaa huomioon se suurvaltojen ikään kuin turhamaisuus, voisiko sanoa, että niillä on hirveän tärkeä säilyttää ne omat kasvonsa. Ja sen jälkeen, kun, niin kuin mä totesin, kun Molotov oli julkistanut ne rauhanehdot syksyllä 1939, tai ne myönnytykset, mitä se vaati Suomelta, niin sen jälkeen Suomen olisi pitänyt tehdä jotakin myönnytyksiä, jos se halusi jatkaa niitä neuvotteluja. Joo, kyllä. No, tämmöinen kommentti on tullut, että se rauha ei vaan sovi näille NVO-jengille, koska heidän agendan vastaista. No, se on yksi osa, on yksi se ongelma, että, siis, että Ukrainan sotahan tietysti palvelee monta asiaa, niin kuin me todettiin, että siis yksi asiahan siinä on se, että se viljelysmaiden omistus siirtyy näille länsimaisille varainhoitoyhtiöille ilmeisesti, johtuen näistä lainanehdoista, ja sitten sodan avulla niin kuin perustellaan sitä tavallisen ihmisen elämän kuristamista, koska siis ikään kuin jokaisen valtion ikään kuin kunniantunnon edellytyksenä on se, että se lähettää sinne
niin kuin Suomikin, vaikka se velkaantuu koko ajan, niin sen ikään kuin edellytetään koko ajan lähettävän sinne miljardiapua. Ja eli ei riitä niin kuin varoja siis tavallisen ihmisen perushyvinvoinnista huolehtimiseen täällä Suomessa, tai se yhä enemmän heikkenee, niin kuin me nähdään hyvinvointialueiden tilanteesta, että se budjetti, mitä valtio tarjoaa hyvinvointialueelle, se ei riitä, niin kuin esimerkiksi Keski-Suomenkin hyvinvointialue, niin sehän on 100 miljoonaa miinuksella. Ja siis se kasvaa koko ajan se miinus, että ikään kuin se joudutaan tinkimään tavallisen ihmisen hyvinvoinnista. Ja sitten, eli ja nyt niin kuin me nähtiin esimerkiksi niin kuin EU-vaaleissa, me nähtiin, että tätä yhteisvelan periaatetta, joka on hirveän tärkeää siinä EU-vallan kasvattamisessa, että otetaan yhteisvelkaa ja sitten sen avulla ne liitetään ne valtiot yhä tiukemmin siihen systeemiin mukaan siis, ja niitä valtioita köyhdytetään, niin tämä Ukraina on ikään kuin semmoinen veruke, että sinne lisää rahaa. Se on niin kuin keskustelun ulkopuolella, että me voitaisiin lopettaa tämä rahan tuhlaaminen Ukrainaan. Sehän menee savuna ilmaan, siis, koska se menee näihin aseisiin ja tuhotaan sitä infraa siellä koko ajan ja tapetaan ihmisiä. Että me voitaisiin lopettaa se valtava tuhlaus siellä, lopettamaan se sota. Et niin paljon kuin puhutaankin ilmastonmuutoksesta, niin kuinka paljon tuhotaan ilmastoa siis käymällä sotaa jatkuvasti ja panemalla mineraaleja, arvokkaita mineraaleja näihin aseisiin ja ammuksiin ja niin edelleen. No siitä ei kukaan niin kuin näytä välittävän, koska ollaan tässä jännässä huumassa, että me pitää laittaa Venäjä polvilleen, niin kuin siis jopa nämä pienet valtiot, niin kuin, jos mä muistan nyt oikein, Latvia, Viro, niin tuo esille tämmöistä näkökulmaa. Joo. Ja siis, se on aivan hullutta se, niin, että Viron pääministerikin uhittelee, siis nyrkki pystyssä suurin piirtein Venäjälle, että siis miten nyt uskaltaa ja mitä varaa niillä on. Toki ne se, nyt sitten, niin. Se kritiikki, mitä sieltä sisältä kuuluu, on se, että tällä tavallahan ne petaa itselleen jotain virkaa siellä niin. EU-eliitissä. Niin, ja siis sitten just se, että, joo, kyllä, ja sitten just se, että tämä, mikä Kajakallas se nyt olikaan, tämä Viron pääministeri, niin sehän oli sitten tuolla Bilderberg-kokouksessa just se näiden eliittien kanssa salaisissa miiteissä siellä, että kyllähän niille pedataan nimenomaan. Tämä on se ongelma siis meillä juuri, että johtajat voi ajaa sen oman maansa umpikujaan ja ne itse pelastautuu sitten tuonne kansainvälisen rahaeliittipalvelukseen. Kyllä. Tällainen on tullut, kun tiedetään, mistä Ukrainan sota johtuu ja uhka sodan toistamisen kautta laajentumisen Suomen maaperältä on suuri, miten saataisiin russofoobikot ja NATO-myönteiset ymmärtämään sodan julma todellisuus? Kiitos. Ja se on vaikeaa nyt saada ymmärtämään, kun nämä mediat on valjastettu tähän. Eli yhä enemmän melkein niin kuin sota ihannoidaan. Voi olla sellaisia artikkeleita, miten sodassa sä löydät uusia kavereita ja uusia kokemuksia. Se ikään kuin kuvataan tämmöisenä hienona ikään kuin retkeilukokemuksena ja oppimiskokemuksena ja niin edelleen sen sijaan. Että se raaka todellisuus kuvataan vain silloin, kun kuvataan sitä hyökkääjä, se on raaka. Mutta et sitten, että me ei suosta niin diplomaattia käyttämään sen sodan lopettamiseksi, niin sitten siitä ei puhuta. Joo, ja tuo on niin aivan älytöntä, että noita Euroopankin ydinkärkiä ruvetaan ajaa valmiustilaan. Että siis se on, ja se tuodaan tuolla tämmöisissä iltapäivälehdissä esille, niin ja sitten siinä joku asiantuntija vaan siinä oli, että no tämä on ihan niin kuin normaali toimenpide ja tällä lailla, että sitä niin kuin normalisoidaan ja tollain. Ymmärtääkö ihmiset enää todella sitä, niin kuin mistä on kyse, kuinka niin kuin vaarallisesta asiasta oikein on kyse tässä? Joo, tämä on semmoinen jostain syystä
toistuva ilmiö, koska Paasikivi käyttää sen analysoimiseen aika paljon tekstitilaa tuossa. Sanoit, että se oli se yksi varsinainen ongelma siinä, miksi Suomi epäonnistui. Et koska tämä ajattelu se oli aika vallitseva yleisesti suomalaisen väestön parissa, ja sillä oli hyvin vahva jalansija myöskin Suomen hallituksessa. Ja kun se on semmoista niin kuin toiveajattelua, josta ihmiset pitää kiinni, koska se ihmiset ei jaksa kohdata niin kuin ikäviä tosiasioita, niin sitten ne joutuu kohtaamaan vielä ikävämmän todellisuuden, eli se soda, mikä sitten tuli, kun elettiin siinä haavemaailmassa. Kyllä. Kysymys, mistä kannattaa historiaa lähteä tutkimaan, eli mistä saa parhaan oikean tiedon asiasta? No ainakin, jos haluaa nyt miettiä tätä talvisotaa, jota voi sitten hyvin peilata tähän Ukrainan nykytilanteeseen, koska samat semmoiset todellisuuden ulottuvuudet vaikuttaa sillä taustalla, niin mä suosittelen, että menee suoraan niin vaikka tähän Paasikiven omaan kirjan toimintaan niin Moskovassa ja Suomessa vuosina 1939-1941, koska tässä Paasikivi itse kertoo, mitä siellä neuvottelussa tapahtuu, kun hän oli siis Suomen pääneuvottelijana Moskovassa neuvottelemassa, niin se on mielenkiintoista kuulla, ja niitä, että tämä ei ole niin kuin kenenkään toisen tulkintaa tuosta asiasta, vaan Paasikiven suoraa niin kuin informaatiota sieltä paikan päältä, niin siksi, mutta sitten tietenkin, jos haluaa jotakin muuta historiaa vaikka niin tutkia, niin kyllähän niitä kaikenlaisia kirjoja, en tiedä mitä Tapiolla ehdottaa sitten. No, siis tuossa Paasikiven kirjassa on se suuri etu, että hän tekee siinä samalla semmoista ihmiskäsitykseen liittyvää analyysiä, siis semmoisia perusfaktoja. Ja, mutta sitten toinen semmoinen hyvin opettavainen kirjasarja on mun mielestä tämä Solzhenitsynin Punainen pyörä. Ainoa ongelma, että sitä ei suomeksi ole siis käännetty, kun pari osaa englanniksi sitä on ehkä puolet käännetty, sehän on 6000 sivuinen. No se on romaani, mutta se on, niin kuin, se on siis sieltä historiallinen romaani, että se perustuu, niin kuin, se on osittain, niin kuin, okei, sekin, osittain se on suoraan niin kuin arkistoista kopioitua, mutta sitten osittain se on, siinä on romaaninomaisia aineksia, mutta että, mä tarkoitan, että siinäkin tulee juuri se mielenkiintoinen analyysi. Se, mikä on kaikkein mielenkiintoisinta tuossa Solzhenitsynin kirjassa, on juuri se, että kun ajatellaan nyt tämmöistä suurta mullistusta, mikä oli Venäjän vallankumous 1917. Niin kuin hän kuvaa siinä kirjassaan noin 300 ihmistä, jotka keskeisesti vaikutti tapahtumiin, niin se mielenkiintoinen asia on se, että tuskin kukaan ymmärsi, mitä oikeasti on tapahtumassa, ja vielä harvempi ymmärsi, että mitä kannattaisi tehdä. Eli nekin, jotka halusivat jotain hyvää, ne käytännössä teki virheanalyysin. Eli se on se suuri opetus, minkä Solzhenitsyn antaa, on, että jos sä vaan elät niin kuin niiden vallitsevien käsitysten varassa, niin kuin ne oli siihen aikaan täysin harhaanjohtavia. Ja sitten ihmiset, kun kokoontui yhteen, ne toisti niitä samoja fraaseja. Ja Solzhenitsyn kuvaa useita tämmöisiä keskusteluja, joissa sitten jos sä olit eri mieltä, niin sinut eristettiin. Sen sijaan, että sinun kanssa olisi keskusteltu, että sinä olet ihan eri mieltä. Ja nythän meidän pitäisikin miettiä, miten me nähdään tämä asia ihan niin kuin päinvastoin. Ei, vaan se olikin siis ne tietyt fraasit, jotka oli täysin harhaanjohtavia, niin kuin me nyt nähdään. Niin ne oli niin itsestäänselvyyksiä, että jos sinä esitit jotain niitä vastaan, niin sinut suljettiin ulos keskustelusta. Eli sinä et päässyt vaikuttamaan. Ja sitten se harhaluulo ikään kuin pahenee ja syvenee. Ja tällainen sama prosessihan meillä on nyt Suomessa menossa, esimerkiksi nyt suhteessa tähän Ukrainan sotaan ja yleensä sotaan, tai suhteessa ilmastonmuutokseen, tai maanviljelyksen asemaan, tai myöskin niin kuin tähän sukupuoli- ja avioliittokysymykseen, on kaikki samanlaisia, niin kuin, tai sitten myöskin näihin pandemioihin. Näiden ympärillä rakennetaan semmoinen propaganda maailma, ja siellä on vain yksi oikea mielipide, jos sä oot eri mieltä, niin sitten sulle antaa joku leima. Sä oot putinisti, sä oot salaliittoteoreetikko, sä oot koronadenialisti, sä oot homofobikko, transfobikko. Eli siis ei keskustella, vaan leimataan. Ja tää on niinku hirveän huono asetelma. Siis että voisiko sanoa näin, että no mä en tiedä vastaisinko mä nyt tuohon kysymykseen historiasta, mutta
Mutta mä tarkoitan, että olisi aika tärkeää lukea sellaisia tämmöisiä syväanalyysejä, niin kuin se Solzhenitsynin 6000-sivuinen, se on syväanalyysi siinä mielessä, että siinä mennään niin kuin 300 eri ihmisen erilaisen näkökulmaan, ja miten ne eri tavoilla erehtyy kaikki. No, tässä onkin esimerkki nyt tuosta, mihin sä äsken viittasit, tämmöinen kommentti, että täällä taitaa olla suuri joukko putlerilaisia. Surettaa tuollainen totaalinen typeryys sinusta ja hyvää päivänjatkoa, ei aihetta enempää näköjään. Eli se on se, minkä mäkin olen kohdannut nyt näissä kommenteissa mun videoihin, yleensä tulee se, että se vasta-argumentti on se, että sä oot putinisti. Ja sitten, miksi sä kannatat Venäjän hyökkäystä, tai miksi sä hyväksyt Venäjän jonkun tuommoisia vastaväitteitä, vaikka siis pointtihan on se, että mäkin olen koko ajan ollut vain rauhan asialla, ja niin kuin Tapiokin, että me ajetaan rauhaa, niin se käännetäänkin sitten putinismiksi. Mutta se ei ole niin kuin yhtään niin kuin älyllisesti rehellistä, eikä se ole niin kuin mitään oikeata argumentointiakaan tuosta aiheesta. Siinä ei edes niin kuin kohdisteta kritiikkiä oikeaan asiaan, eikä tuo ei ole mikään kritiikki, se on vain solvaamista. Et nyt tässä on aika tärkeää se, että siinä täytyy niin kuin jollakin tavalla... Mitä mä sanoisin? Siis meidän, jos me halutaan esittää erilaisia näkökulmia, niin kuin mäkin olen vuosikymmeniä aikana ottanut kantaa erilaisiin asioihin, mitkä on milloinkin ollut muodissa, niin silloin täytyy vain hyväksyä se, että tulee aina joku nimilappu. Sitten täytyy vain niitä nimilappuja kerätä lisää. Mutta jatkaa sitä asiallista keskustelua. Eli siis se on kuitenkin hirveän niin kuin meidän perusvelvollisuus ihmisinä, että me tuodaan esille. Siis se asia, niin kuin me itse nähdään, ja tietenkin voidaan erehtyä ja sitten olla alttiita sille, että muut korjaa sen meidän näkemyksen. Mutta jos vasta argumenttina on solvaus, niin silloin se itse asiassa niin luo itselleen ainakin se vaikutelma, että vastapuolella ei olekaan argumentteja. Jolloin siis, okei, ei synny sitä keskustelua, mutta myöskin niin kuin yhteiskunnan kannalta se on hyvin epätoivottava tilanne. Kyllä. Muistakaa, miten mediat valehtelee, ja mediat valehtelee sota-asioista Venäjästä, minkä kerkeä. Mediat luo tätä kriisiä ihmisten mieliin. Todellisuus, totuus ei ole iltalehtien sivuilla otsikossa. Joo, mä muistan, mä olin myös vaalikeskustelussa, ja siellä mä esitin. Siellä oli siis kaksi kantaa vastakkain. Mä oon tuonut se joskus esille. Yksi oli sitä mieltä, että yksi kanta oli siis näistä panelisteista esitti, että kovaa vastaavaa, että venäläisten kanssa ei neuvotella ja venäläiset ei suostu neuvottelemaan niin edelleen, vaikka nyt Venäjältä tulee näitä rauha-ajatuksia. Ja mä esitin sitten sitä, että ei vaan, että meidän pitää, että Ukrainan sota on seurausta diplomaattisesta epäonnistumisesta ja se saadaan loppumaan vaan diplomatialla ja niin edelleen. Mä en saanut siis keneltäkään panelisteista mitään tukea tälle näkemykselle, mutta siellä yleisössähän oli ukrainalaisia ja yksi vähän niin kuin iäkkäämpi ukrainalainen nainen tuli sen paneelin jälkeen mun kanssa juttelemaan. Hän sanoi, että mä oon muuten sun kanssa samaa mieltä. Eli siis hän niin kuin näki sen, että hänen maansa tuhoutuu ja hän halusi sinne rauhan tietysti. No tuossa tulikin jo vähän niin kuin vastaus tähän, että onko Tapiola kantaa sodan todennäköiseen alkamiseen. Ai minkä sodan alkaa? Mitä hän sotaa? Hän viittaa nyt varmaan tähän Ukrainan sotaan, mutta sähän hyvin vastasit äsken, että todennäköisesti ne diplomaattiset epäonnistumiset tuli siinä syynä. Vai tarkoittaako sen siis sodan alkaminen Euroopassa, laajempi sota? No. Niin. Mitä minä tiedän. Mutta okei, ja siis, että alkaako siis, nythän paljon ennustellaan, että tänne tulisi sota, mutta mä itse siis se, mikä meidän tarkoituksena on, vaikka nyt Tonin kanssa tämmöisellä videolla, niin nythän se, että me omalta pieneltä osaltaan me haluttaisiin vaikuttaa siihen, että sota ei synny. Halutaan vaikuttaa sillä tavalla, että taistellaan sitä niin kuin länsimaissa toimivaa sotapropagandaa vastaan. Siis ettei se sota leviä siis. Koska nythän koko ajan, siis noissa vaalipaneeleissakin ikään kuin sitä sotaa ikään kuin pyritään edistämään. Siis että siellä esitetään, että vaikka jotkut esittää, että Suomen pitäisi lähettää vaikka joukkoja Ukrainaan taistelemaan. No sehän on sodan laajentamista. Sehän voidaan tulkita jopa niin kuin melkein, että Suomi julistaa sodan Venäjä vastaan. Siis. Eli meidän täytyy vastustaa tämän tyyppistä sotahulluutta ja pyrkiä niin kuin
ja sotahysteriaa vastustaa ja pyrkiä siis ikään kuin tuomaan sitä järjen ääntä tähän keskusteluun. Sillä tavalla ei siis suhtautu passiivisesti, että siis jotkut meistä riippumattu. Tietysti on erilaisia voimia, jotka ajaa erilaisia asioita, mutta meillä on jokaisella kansalaisena oma velvollisuus yrittää edistää rauhaa, niin kuin siis Toni tässä totesi. Sodan yltiöpäinen jatkuminen todistaa minulle siitä, että kyseessä on populaation vähentäminen eikä maanpuolustus, sekä haluttomuus solmia rauhaa todistaa, ettei kyse ole Ukrainan puolustamisesta. Joo, no tämä argumentti on yksi, mikä on, mitä on käyttänyt yksi, mä muistan hänen nimeään, mutta tämmöinen amerikkalainen sijoitus. Asiantuntija, että hänen mielestään siis tässä, että kun tässä on kaksi asiaa, että kun Ukraina velkaantuu ja se velanpanttina on se julkinen omaisuus ja viljelysmaa, niin tätä prosessia, siis sen julkisen omaisuuden ja viljelysmaan siirtymistä länsimaiseen omistukseen, niin sitä edistää se Ukrainan väestön vähentäminen ja nimenomaan sitten sen nuoren väestön vähentäminen, mitä tapahtuu siis sodassa. Ja osittain siis ukrainalaisia on painu miljoonia ulkomaille myöskin, ja osa jää sinne. Eli ne palvelee sitä tietysti. Kannattaisiko talvista jättää kauemmiksi? Nimittäin Baltian maat teki kaiken, mitä pyydettiin, silti Stalin marssi, kuten Ripper. Joo. Mutta siis Paasikivihän tuo esille sen justiinsa, että Stalin itse asiassa noissa neuvottelussa toimi hyvin erilainen Suomen kohdalla kuin Baltian maiden kohdalla, että Stalin hyvin nopeasti luopui myös sitä avunantosopimuksesta, joka oli niille niin kuin Baltian maiden suhteen tosi tärkeä sillä, että ja sitten se Paasikivi korostaa sitä, että kaikilla mailla on kumminkin oma geopoliittinen niin kuin asemansa ja niin poispäin, mutta se mitä se Paasikivi korosti tuossa on se, että hänen näkökulmastaan Stalin ei olisi halunnut sotaa Suomen kanssa. Siksi he myös teki rauhan Suomen kanssa, vaikka he olisivat voineet vallottaa koko Suomen, koska Suomi oli todellakin, tuon kirjastakin nähdään, niin Suomi oli aivan niin kuin, siis sillä, että se olisi Venäjä saanut sen. Kaikki Suomessa tiesi nämä johtajat, että Venäjä vallottaa, jos emme nyt tehdä rauhaa. Siksi se oli niin kuin ainut sellainen vaihtoehto itsenäisyyden kannalta siinä. Ja se olikin sitten loppujen lopuksi hyvä vaihtoehto. Et siis voihan se olla ihan niin, että Stalin olisi halunnut vallottaa Suomen, mutta se mikä tuossa tilanteessa siis olisi ollut olennaista, olisi ollut voittaa aikaa. Et koska Suomen, niin kuin tämä Mannerheim totesi, että Suomen ongelma on se, että meillä on niin vähän tykistöammuksia. Ja niin kuin sen tilanteen korjaaminen ei käynyt niin kuin kädenkäänteessä. Hän sanoi, että tietysti Suomi voisi jopa niin kuin käydä menestyksekästä sotaa niin kuin lyhyen aikaa, mutta se johtaisi siihen, että tyykistoimukset loppuisi kokonaan. Eli siis se, mikä diplomatialla tuossa olisi voitettu, että olisi, jos nyt ajatellaan, että Suomi olisi, okei, vaikka lähdettäisiin nyt siitä, että Stalinille tämä on vain yksi askel, mutta sitä yhtä askeltahan olisi voitu siis sillä tavalla, koska nyt... Ahaa, nyt taas... Tapio jääty vähäksi aikaa, eli kuva ja ääni, tai ehkä palautuu ihan pikapuoliin. Katkesko se vähäksi aikaa? Joo, okei. Okay. Nyt on takaisin. Joo, niin, että jos oltaisiin käyty vaikka vain nyt neuvotteluja aluksi, siis tehty erilaisia niin kuin vastaehdotuksia, myönnytyksiä, sitten olisi käyty neuvotteluja aikataulusta. Ja niin edelleen. Siis sehän oli se Paasikiven idea, että me neuvotellaan, voitetaan koko ajan aikaa. Ja niin kuin me tiedetään, että koko se sota, no okei, olihan se aika pitkä sota lopulta sitten, siis kun saadaan koko toinen maailmansota, niin, mutta että Ruotsihan onnistui pysymään sen ulkopuolella. Ja Paasikivi kyllä uskoi, että Suomikin olisi saattanut pystyä pysymään ulkopuolella, koska sen jälkeen, kun Saksa olisi hyökännyt Venäjälle, jos Suomi olisi siihen asti saanut viivytettyä, ilman että se olisi tullut riippuvaiseksi Saksasta, niin ehkä Suomi olisi jäänyt, koska ei siinä vaiheessa enää Venäjä olisi hyökännyt Suomeen. Siis todennäköisesti. Eli se on just tällaistähän se on. Joo, ja sitten tuohon noin, että kannattaako jättää talvista, mutta nimenomaan siis tämä talvisodan historiahan tarjoaa meille tämmöisen historiallinen kontekstin, jonka kautta me voidaan niin kuin sitten arvioida nykyisiä tapahtumia, koska meillä on historiasta hyvää tämmöistä niin kuin tiettyä todistusaineistoa
historiallista faktaa, jota me voidaan tutkia ja oppia siitä. Niin me voidaan olla eri mieltäkin näistä jostakin, mitä on historiassa tapahtunut, mutta niitä voidaan koetella ja sillä lailla, ja nähdä, että mitä silloin tapahtui, ja sitten voidaan pohtia, että mitä olisi, jos olisi vähän eri tavalla ja niin poispäin. Esimerkiksi Paasikivi teki sitten myöhemmin ajatuskokeen siitä, että olisiko meidän tilanne ollut parempi, jos me oltaisiin heti talvisodan Moskovan rauhan jälkeen pysytty siinä, eikä oltaisiin menty Saksan sitten kelkkaan jatkosodassa, niin se sanoo, että meidän asema olisi ollut huomattavasti parempi hänen mielestään sitten, kun se teki semmoisen ajatuskokeen. Mutta se on sitten tuommoisia ajatuskokeita, että me voidaan tehdä, että siksi ei ole niinku turhaa puhua näistä asioista ja pähkäillä, vaan nimenomaan näitä kannattaa pähkäillä silloin, kun me mietitään esimerkiksi Ukrainan tilannetta, niin siksi tuommoinen ajatus, että kannattaisi jättää talvisota, niin se ei ole niinku yhtään järkevää mun mielestä. Ja mitä sitten ne olisi? Katsotaanpa. Torppa ja puolimatka kunnioittaan. Älkää olko yksinäköisiä. Talvisota ei sama asetelma kuin Ukrainasta. Ei Ukraina ollut salaisen pöytäkirjan jakomaa suurvallalle jne. Entä kiltin Baltian? Tämä jatkaa tätä samaa nyt. Niin, siis toisin sanoen, niin kuin mä totesin, että tietysti Stalinhan pyrki tietysti kommunistiseen maailmanvaltaan. Että varmaan se halusi saada Suomen alistettua, mutta siltikin Suomi olisi voinut pelata korttinsa paremmin. Siis tämä on niin kuin se Paasikiven idea. Ja siis riippumatta Stalinin pyrkimyksistä, niin hän joutui toimimaan myös tiettyjen rajoitusten alaisena. Että jos Suomi olisi vaan saanut niin kuin jonkunlaiset semmoiset kohtuulliset luovutukset tehtyä ja säilytettyä rauhan ilman kytköksiä Saksaan, niin sitten kun Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon, niin ei Stalin silloin enää olisi hyökännyt Suomeen. Ei silloin ollut silloin mahdollisuuksia siihen. Eli sehän on niin kuin tämän tyyppinen asia mun mielestä. Niin ja sitten se, että pitää ymmärtää, että myös tuommoiselle niin kuin Neuvostoliitolle tämmöinen puolueeton puskurivaltio ja sitten semmoinen ystävällinen puskurivaltio, niin se on vaan itse asiassa etu niille. Monestakin syystä voi olla etu, niin mä en välttämättä näkisi, että se aina pyrkisi vaan niin joka tapauksessa vallottaa kaiken mahdollisen siitä vierestä, kun ei se siihen ole niin välttämättä edes niiden niin tämmöisten geopoliittisten intressien niin näkökulmasta tarvetta välttämättä. Nehän jatkoi tietysti ideologista sotaa, siis nehän pyrki tekemään Suomesta kommunistisen. Joo, kyllä se on vähän... Sehän me tietysti muistetaan, me jotka ollaan sen ikäisiä, että me elettiin siis nuorina sitä aikaa, jolloin tämä oli hyvin vahva, varsinkin nuorison parissa, siis tämmöinen niin kuin stalinistinen vaikutus. Niin kuin esimerkiksi Teiniliittohan oli aika lailla stalinistien käsissä. Mutta toisin sanoen, kyllä ne pyrki siis tietysti kommunistisen maailmanvallankumoukseen ja sitä kautta lisäämään oman valtaansa. Joo. Toni ja Tapio, puhukaa sitten kaikki asiat. Jätätte huomioimatta talvisodassa. Marski tiestä Suomi romahtaa pian. Stalin pelästyi, kun britit ja Ranska olivat tulossa. Stalin tuli rajan yli, entä Baltia. No me voidaan, tai siis tehdäänkin Tapion kanssa niin tästä Paasikiven kirjasta semmoinen perusteellisempi striimi tulevaisuudessa, jossa voidaan sitten käydä näitä asioita tarkemmin läpi. Mutta itse asiassa britit ja Ranskahan ne oli jo tuossa kirjassa se selviää, että ei se ollut, eihän ollut tulossa sitten kumminkaan, eikä Stalin sitä mitenkään mun mielestä pelästynyt, että no se selviää sitten käyvään, otetaan ihan dioja noista asioista, niin sitten voidaan käydä perusteellisesti tuota näkökulmaa läpi. Mut se joo, nämä on hyviä kiistoja, mutta kyllä historiasta kannattaa oppia. Niin nimenomaan. Ja sitten se pääpointtihan meillä on tässä se, että miten me niinkö tuota voidaan suhteuttaa tuota, mitä talvisodassa ja varsinkin siinä rauhan prosessissa ja Paasikiven linjassa tapahtui, että me saatiin
rauha tuommoisen hirmuhallitsijan kuin Stalinin kanssa, ja sen jälkeen Suomen ja Venäjän välillä on vallinnut vuosikymmenten hyvät ja ystävälliset suhteet. Ja me ollaan saatu elää itsenäisessä rauhaisessa Suomessa täällä, ja kauppa on käynyt hyvin Venäjän päin. Niin että miten tämä Stalin, eikö Paasikiven rauhan politiikka, niin kuin oli suurena mahdollistavana tekijänä tässä, niin miten me voidaan sitä peilata nyt sitten tähän Ukrainan konfliktiin ja siihen, että me saataisiin sinnekin nyt ensisijaisesti rauha-aikaan, eikä haikailtaisi jonkun semmoisen utopian perään, että Ukrainan täytyy voittaa Venäjä, joka on niin kuin täyttä haihattelua vaan. No, onko sulla Tapio nyt tähän... Anna vielä jonkunlainen loppukaneetti tähän tuota, niin... Joo, siis että voisiko sanoa näin, että tämä Paasikiven linja, tai Paasikiven Kekkosen linja, ainakin tässä Paasikiven muodossa, niin sehän nojaa sellaiseen ihmiskäsitykseen, että ihminen on syntiin langennut, ja kun ihmisen valta-asema vahvistuu, ihminen alkaa lähestyä semmoista, niin kuin suurvallan johtajat lähestyy sellaista valtaa, jossa ne voi alkaa tavoitella jopa maailmassa siis semmoista ylivaltaa, niin kuin nyt tämän hetken maailmassa esimerkiksi USA voi tavoitella ihan niin kuin yksin siis ylivaltaa maailmassa. En tiedä, sitten Kiina olisi toinen mahdollinen ehkä. Venäjä ehkä ei ole niin vahva, että se voisi tavoitella ihan suoranaisesti. Niin, mutta joka tapauksessa niin tällaisessa maailmassa, niin Paasikiven analyysi on se, että ne ihmiset, jotka on tällaisissa valta-asemissa, niin ne turmeltuu semmoisella tavalla, että ne ei ota huomioon perustavia ihmisoikeuksia, eikä ota huomioon kansainvälisiä lakeja välttämättä. Ja silloin kun me, niin kuin pienen valtion jäseninä, ja tai sitten ehkä pienen valtion niin kuin jotkut on päättäjinä, niin meidän pitäisi toimia semmoisella tavalla, ettei me elettäisi jossakin semmoisessa utuisessa haavemaailmassa, jossa me ajatellaan, että se kaunis loppu tulee niin kuin jossakin poliittisessa keskustelussa, että rauha palaa, kun Venäjä vetäytyy. Eli että siis olisi joku semmoinen kaunis unelmamaailma, että siellä nyt sitten tämä suurvalta vetäytyy yksipuolisesti vallottamilta alueelta. Siis tämä on täysin niin kuin utopistinen ajatus niin kuin siinä Paasikiven realistisessa maailmasta katsottuna, jossa tämmöisten ihmisten se suuruuden hulluus, ne ei voi tavallaan estää sitä, etteikö niissä kehittyisi se tietoisuus siitä omasta vallastaan ja sen vallan häikäilemätön käyttö. Niin tässä maailmassa meidän täytyy pelata niin kuin niillä palikoilla, mitä meille on annettu, tai niillä korteilla, mitä meille on annettu. Siis toisin sanoen, että jos me ollaan pienen valtion niin kuin kansalaisia tai jäseniä tai päättäjiä pienessä valtiossa, niin meidän täytyy aika niin kuin ottaa se hattu nöyrästi käteen siinä mielessä, että me tiedostetaan, että ei meillä ole siis asettaa. Niin kuin nyt mäkin saan semmoisia vielä. Jaha, taas meni yhteyspätkäs. Niin tässä katkesi, joo. Joo, no nyt on takaisin. Joo, niin, niin meidän kannata yrittää antaa Venäjälle opetusta, koska ei meillä ole siihen voimavaroja. Siis tämä on siis voimapolitiikkaa, niin kuin Paasikivi korostaa. Eli tämä kristillinen ihmiskäsitys, joka siis tuo esille sen ihmisen syntisyyden ja sitten sen, miten ihmisen turmeltumisen, että valta turmelee ja absoluuttinen valta turmelee absoluuttisesti, niin se pitäisi ottaa huomioon ja sitten sen niin kuin tarjoaman niin kuin realistisen todellisuuskäsityksen valossa niin pyrkii koko ajan minimoimaan uhrit. Siis me ei haluta uhrata ihmisiä sodassa. Me ei haluta, että tuhotaan niin kuin tässä tapauksessa Ukrainaa sodassa. Me halutaan, että se tuhoaminen loppuu, ihmisen tappaminen loppuu, saadaan diplomaattinen ratkaisu. Ratkaisua ei, siis jos me halutaan sodan kautta ratkaisua, niin se on pitkä sota ja se hinta on hirveä. Me pitäisi nyt tällä hetkellä käynnistää aktiiviset neuvottelut, rauhanneuvottelut. Kyllä, nimenomaan niin tulisi tehdä.
Joo, no niin, tässä oli mielenkiintoinen lähetys ja sitten otetaan tosiaan Tapion kanssa, jos Herra suoja elämäni niin tulevaisuudessa tarkemmin tästä Paasikiven kirjasta toimintani Moskovassa. Siitä saadaan mielenkiintoista aineistoa ja kiva pureutua tuolla syvällisesti historiaa ja että miten me voidaan sieltä niin kuin oppia ja sitten niin poispäin. Niin. Otetaan se tulevaisuudessa sitten. Niin kiitos kaikille katsojille ja kiitos Tapiolle mielenkiintoisista näkökulmista ja palataan taas tulevaisuudessa asiaan. Joo, kiitos. Heippa.